Aatami, Eeva ja niiden lemmikki se käärme. No ei. Lemmikki? Se ei mennyt näin. Wow. Ehkä sun versiossa. Mut siis me nähdään, että uskonnollisissa teksteissä on tosi paljon vertauskuvia. Ja Aatami ja Eevan tarina me nähdään vertauskuvana, jossa on niinku useita eri merkityksiä. Sä katot Khan Visionia ja mun nimi on muttakin Khan. Tänään mulla on vieraana Inka. Inkankaa me puhutaan uskonnosta. Ja tällä kertaa uskonto on bahai usko. Tosi mielenkiintoinen jakso. Jää ihmeessä kuuntelemaan. Yhdistetään ääniraitoja sen takia. Kyllä. Ja sit voi... Tää on aika outo juttu. Mut anyway, aloitetaan tässä meidän show. Eli tänään mulla on vieraana... Järvisen Inka. Yes, ja sä tuut puhuu meille... Bahai-uskosta. Okei, aloitetaan siitä, että... Mikä on bahai-usko? Miten sä haluat aloittaa? Joo. Ja mitä nämä kortit on tässä? Kerro meille vähän siitä. No mä mietin sillä, että kun se, että sä yrität tiivistää uskonnon johonkin puoleen tuntiin, niin se on aika mahdoton tehtävä ainakin mulle. Joo. Niin mä kirjoitin ylös tämmöisiä ihan random sanoja, jotka jollakin tavalla liittyy bahai-uskoon, joka voi tavallaan niin kuin toimia tämän meidän keskustelun pohjalla, että sä voit niin kuin siitä valita joitakin sanoja, josta sä haluat kuulla lisää, niin me voidaan niin kuin sen perusteella sitten aloittaa tämä keskustelu. Tämä on hyvin pläänätty. Mikäköhän on paras kortti? Okay. Itsenäinen totuuden etsiminen. Joo. No, tämä on yksi niinku, semmoisia keskeisiä bahai-uskon opetuksia. Eli itsenäinen totuuden etsiminen tarkoittaa sitä, että et kukaan ei voi tulla kertoa sulle, mihin sun pitää uskoa, mitä sun pitää ajatella. Vaan se, mitä Bahá'u'lláh opettaa, on se, että jokaisen ihmisen täytyy itse päättää, että mitä hän seuraa, mihin uskontoon hän kuuluu. Eli tämä liittyy siihen. Joo. Että tämä on yksi niistä bahá'u'lláh-uskon keskeisistä periaatteista. Eli voi olla kaksi bahá'u'lláh-laista, jotka uskoo ihan täysin eri tavalla samoihin asioihin. Periaatteessa joo, kyllä. Kyllä, se on. Kuinka käytännössä onko sitä, näkyykö sitä samalla tavalla? Joo, kyllä näkyy silleen, että jostakin asiasta voi olla ihan kaksi täysin eri niin kuin, ymmärrystä ja mielipidettä, mutta sitten mikä tavallaan tasapainottaa tätä itsenäistä totuuden etsimistä ja sitä omaa ymmärrystä on neuvottelu. Täällä on toinen kortti, jossa lukee neuvottelun periaate. Joo. Eli niin kuin bahá'u'lláh-uskossa väitteleminen on kiellettyä. Miksi? Se, että niin kuin, tavallaan, tai mitä mä tarkoitan sillä on se, että me lähestytään asioita neuvottelemalla, ja neuvottelu tarkoittaa sitä, että sä voit ilmaista sun oman mielipiteen ihan niin kuin silleen rajattomattomasti, mutta sitten kun sä oot ilmaissut sen mielipiteen, niin sä tavallaan pistät sen siihen pöydälle, ja se tulee niin kuin osaksi sitä neuvottelua, ja sitten siinä neuvottelussa pyritään niin kuin tutkimaan totuutta yhdessä, ja jokainen ilmaisee niiden omia mielipiteitä, ja siinä yritetään päästä ihan lopputulokseen, mutta ei niin kuin tavallaan voittaa sitä omaa mielipidettä läpi, vaan tavallaan niin kuin ehkä vähän niin kuin nöyrytään siitä, että okei, mulla on se mun oma mielipide, se on se mun oma näkökulma, mutta se ei välttämättä ole se koko totuus. Eli mieluummin sanoo, mulla on oma neuvoa, niin, kuin että niin. Mulla on oma mielipide siitä niin, asiasta. Niin, tai oma näkemys. Tai... Näkemys. Tai mitä kokemus. Sillä yritetään niin kuin estää, koska uskonnossa on yleensä just sääntöjä, joita niin kuin sen seuraajat kokee, että ne on niin kuin hyviä elämän neuvoja, jonka kautta pääsee niin kuin parempaan elämään tai tuonpuoliseen, niin miksi tässä yritetään estää ihmisten välistä väittelyä? Miksi väittely tai oma mielipide tai tämmöinen asia on huono asia? Oletko se miettinyt? Tai onko toi se pointti siinä, että ei mentäisi sellaisiin henkilökohtaisuuksiin? Et yleensähän kun kaksi ihmistä niin kuin on eri mieltä asioista ja sitten alkaa väitellä, että kumpi on parempi ratkaisu, niin sitten siinä niin kuin
helposti mennään henkilökohtaisuuksiin. Mm-mm-mm. Tai silleen, että joku voi ottaa sen henkilökohtaisesti, että hei, luulet sä, että mä en tiedä tästä asiasta. Mm, kyllä. Sehän on se, niin kuin, se, sitä ei ehkä ilmaista näin suoraan, mutta se pohjautuu tohon ajatukseen. Mm-hmm. Onkohan kyllä. Toi sen takia? Niin, no, niinpä. Tässähän me neuvotellaan nyt tästä. Että, en mä tiedä, mä vaan yritän ymmärtää paremmin. Joo. Että, koska mun mielestä yksi tärkein asia on just niin kuin ymmärtää toisia ihmisiä ylipäätänsä ja keskusteleminen ja tämmöinen. No, mä oon itse kuitenkin muslimi, mutta mun pointti ei ole mitenkään silleen katsoa muita uskontoja alaspäin, tai, koska mä en ole epävarma mun uskosta. Kaikki varmaan on jonkun verran tai eri tilanteissa varmuus, mitä se nyt tarkoittaa tässä, mutta kuitenkin, että mä haluan jatkuvasti niinku keskustella ja oppia ja miettiä asioita, että miksi ihmiset näkee eri tavalla asioita ylipäätänsä. Mutta mun mielestä silleen väittely yleisesti, niin jos mietitään. Ja tämä on tosi vaikea niin kuin ymmärtää, että mitä me nyt tässä puhutaan, mistä me puhutaan, koska väittely voi olla positiivinen sana, se voi olla myös negatiivinen sana. Mm. Että se riippuu vähän, että miten sä katot sitä asiaa. Mutta perinpohjin, jos mietitään, väittely on hyvä, koska sä yrität löytää parasta ratkaisua johonkin tiettyyn asiaan, mikä on paras tapa syödä, nukkuu, elää. Ylipäätänsä ihmisillä on tosi paljon erilaisia vastauksia tähän, ja ei ole sellaista, että okei, syö vaan ananasta, tai syö vaan maitorahkaa, tai syö vaan tätä, että et sitten kaikki on hyvin. Niin sen takia meidän pitää, niinku mä veikkaan, että sen takia niinku väittely on osa tota hommaa, tai miten sä näkisit tämän asian? No, mulle tuli mieleen tuosta niinku kaksi asiaa. Yksi on se, että tässä neuvottelussa itsessään, että toi niinku Abdu'l-Bahá, Bahá'u'lláhin poika, joka oli on myös meidän uskonnon yksi keskeinen hahmo tai henkilö, niin sanoi, että itse asiassa totuuden kipinä syntyy siitä, kun kaksi vastakkaista mielipidettä osuu keskenään yhteen. Mm. Eli siitä syntyy se totuuden kipinä, mutta se ei itsessään ole vielä sen neuvottelun lopputulos. Eli se täytyy siitä vielä niin kuin viedä eteenpäin. Et se on hyvä, jos siellä tulee niitä eriäviä mielipiteitä. Et eihän se niin kuin, ei siitä ole mitään hyötyä, jos on kaikki vaan samaa mieltä. Tämä uskonto kuulostaa siltä, että YK on perustanut uskonnon, hei, neuvotellaan kaikki yhdessä. Istutaan alas ja mietitään asiat läpi. No niin, ehkä. Too good to be true. I don't know. You're all the judge of that. Yeah. Sitten se toinen asia, mikä mulle tuli mieleen, on se, että se, minkä takia tämä on niin tärkeää, on se, että Bahá'í-uskon päämäärä on koko ihmiskunnan ykseys. Okei. Okay. Missä me halutaan yhdistää ihmisiä? Tai teidän uskonnossa? Missä? Missä asia, ihmiskunnan yhteys tai semmoinen, että ollaan yhdessä, niin missä aspektissa me halutaan yhdistää ihmisiä? Raha on esimerkiksi yksi asia, mikä yhdistää kaikkia meitä, koska me uskotaan siihen rahaan ja sen arvoon. Niin mikä on se arvo, minkä... Missä me halutaan yhdistää? Siis, joo. En mä tiedä. Siis, joo, siis toi on hyvä kysymys, kun siis tässä tuli mieleen se lainaus, mikä Bahá'u'lláhilla on, että maapallo on vain yksi maa ja ihmiskunta sen kansalaiset. Tavallaan se, että missä me halutaan yhdistää koko ihmiskuntaa, se ensin siis monessa asiassa... Se on kyllä tosi kauniisti sanottu. Joo. Et monesti mä mietin, sori mä keskeytän sua, mutta oli, mun piti vaan jäädä niin kuin miettiä tuota sanaa. Mm. Koska monesti vaan mietitään sitä, että on vaan bangladesilainen tai suomalainen tai niin ja näin. Mutta jos joku koira näkee meidät, niin se näkee sille kaksi ihmistä. Niin me nähdään silleen, että minkä maalainen koira toi on. Ehkä rotunen. Mutta silti se pointti siinä, että et ei eläimet näe, että okei, tässä menee Ruotsi ja Suomen raja. Niin. Ja niille se on yksi vessa se koko mesta. Totta. Että toi on niinku se yksi asia, missä me halutaan yhdistää koko ihmiskuntaa, niinku sama ymmärrys. Sama ymmärrys siitä, että oikeastaan me ollaan koko ihmiskunta saman maapallon kansalaisia, saman maan kansalaisia, että niin kuin ytimeltään me ollaan sama, eli se sama siis ymmärrys ihmiskunnasta, mutta sitten niin kuin, itse asiassa tosi monella eri tasolla, ja mun ymmärrys tästä asiasta on niin kuin, mutta siis niin kuin myöskin yhdistää ihmiskunta siinä samassa päämäärässä, eli me kaikki pyritään, niin kuin, no suuri osa ihmiskunnasta pyrkii kohti rauhaa, me halutaan saada aikaan rauhaa, me halutaan lopettaa niin kuin sodat, väkivaltaisuus, kaikki, mitä, niin kuin, mitä me nykyään nähdään maailmassa. Eli se on se, mitä kohti Bahá'í-yhteisö on tietoisesti pyrkimässä yhdessä muiden uskontojen seuraajien kanssa tai niiden ihmisten kanssa, jotka ei kuulu mihinkään uskontoon. Eli se on se semmoinen päämäärä, mihin me pyritään. Mutta se ykseys, mistä mä mainitsin, niin se on ykseyttä erilaisuudessa. Eli se ei ole semmoinen, että me pyritään siihen, että kaikki näyttää samalta, pukeutuu samalla lailla, puhuu niin kuin samalla tavalla, vaan se, että se ykseys tapahtuu niin, että okei, meillä on se sama suunta, mutta sitten se jokaisen niinku erilaisuus voi kukoistaa siinä silleen niinku
tavallaan samanlaisessa suunnassa ja suunnitelmassa. Mm. Nice. Hei, mennään, käydään vaan nämä läpi ja sitten voidaan niinku keskittyä enemmän sit tota noihin keskusteluihin. Ja meillä on kaksi mennyt ja sitten sä voit aina yhdistää näitä. Ei ole pakko käydä näitä kaikkia läpi. Että... Tässä lukee pöytä. Okei, cool. Kerro mulle vähän pöydästä. Mikä on pöytä? Okay. No, tämä on semmoinen vertauskuva, mitä mä usein käytän siitä, kun mä yritän kuvailla sitä, että mikä on tota, mun ymmärryksen mukaan bahaiuskon käsitys Jumalasta. Mm. Ja se vertauskuva, mitä mä käytän, on se, että tämä pöytä, kun me katsotaan tätä pöytää, niin me tiedetään, että joku on tehnyt sen pöydän. Mm. Joku on joku käsityöläinen, mikä puuseppä on sen tehnyt. Sillä on luoja. Kyllä, sillä on luoja. Mm. Mutta tämä pöytä ei voi koskaan ymmärtää sitä puuseppää, tai joka sen on tehnyt. Mm. Eli tavallaan, samalla tavalla se meidän etäisyys Jumalasta on niin kuin samanlainen. Eli me ei voida koskaan ymmärtää sitä jotakin, joka on meidät luonut. Että kutsutaan me sitä Jumalaksi, tai millä nimellä tahansa me kutsutaan sitä, joka on luonut kaiken. Eli se tulee aina olemaan meidän ymmärryksen yläpuolella. Tuo on aika semmoinen yleinen käsitys Jumalasta ehkä monissa uskonnoissa. Ainakin islamin uskonnossa meillä on tommoinen, että me ei ajatella, että siellä on parrakas mies ylhäällä, joka venaa. Ampuu salamia. Niin. Salamoita. Salamia, se oli se ihan jees. Pitäisi perustaa pizzeria ulos, että kerää niitä. Joo, kyllä. Okei, fine. Suomen kieli. Suomen kielen haasteet. Pöytä on... Pöytä on tehty. Pöytä on tehty. Noniin. Okei. Maan pakolainen. Sana pakolainen heti iski silmään. Noniin. What's up? Eli siis Bahá'u'lláh oli maanpakolainen. Okei. Eli hän on, niinku, hänen nimensä on Mirza Hussein Ali ja hän syntyi semmoiseen arvokkaaseen niinku, Shahin ministerin perheeseen. Eli hänen isänsä oli Shahin ministeri. Okei. Niille, jotka ei tiedä, ketä on Shah. Ketä on Shah? Kuulemma hyvä tyyppi, mutta voitko kertoa lisää? No niin! Eli Shah on vähän, niin kuin siihen aikaan hän oli periaatteessa Persian kuningas. Yeah. Ja hänellä oli niin kuin kaikki valta siitä, että kuka eli, kuka kuoli. Et se oli, niin kuin Shahilla oli todella iso valta. Et jos verrataan siihen valtaan, mikä kuninkaalla nykyään on, niin se on aika eri levelillä. Mutta niin, siis Bahá'u'lláhin isä oli tämän, oliko hänen nimensä Muhammad Shah, oli hänen ministerinsä. Mutta sitten se, mitä siinä tapahtui, oli se, että heti kun Bahá'u'lláh rupesi edistämään semmoisia asioita, niin kuin näitä uusia opetuksia, just esimerkiksi miesten ja naisten tasa-arvosta ja opetuksia siitä, että valta ei kuulu enää papistolle, vaan se kuuluu kaikille, että jokaisen täytyy etsiä itsenäistä totuutta, niin siihen aikaan etenkin Iranissa, koska siihen aikaan kaikki valta oli papistolla, kaikki raha virtasi heille, kaikki valta, kaikki niin kuin arvon, niin kuin tavallaan kunnioitukset tuli niin kuin heitä kohti, niin tämä ei ollut mitenkään hyvä uutinen heille. Mm. Niin ensin Bahá'u'lláh vangittiin ja sitten hänet karkotettiin Bagdadiin, Bagdadista Konstantinopoliin, Adrianopoliin ja lopulta Akkon vankilakaupunkiin, silloisen Palestiinaan, nykyisen Israelin alueelle. Mm. Kuinka vanha Bahá'u'lláh oli, kun... oliko hänellä joku ilmestys vai... Oliko se hänen oma niin kuin, filosofinen päätelmä? Tai... Kerro vähän enemmän tuosta tarinasta. Että jos mä luulen, että jos me ymmärretään enemmän Bahá'u'lláh ihmisenä, ja semmoinen, mä tiedän, semmoinen mini-versio, no okei, okay, I guess toi oli semmoinen mini-versio hänen koko tarinastaan tai tuohon maanpakoon. Mutta mä mietin vaan silleen, että ennen kuin Bahá'u'usko alkoi, ja sitten mitkä johti hänet tähän? Miksi hän oli se valittu, tai mitä siihen vaikutti. Ymmärrätkö niin kuin pre, ja sitten se tulee. Ja sitten, okei, toi on se loppu, mikä tapahtuu. Mut... Voi että. Toi on iso kysymys, koska mä en pysty vastaamaan siihen, että minkä takia hän oli se, joka valittiin, koska mä itse uskon siihen, että Jumala tekee niin kuin tahtoo. Okay. Et, näin. Mutta tota, se, mitä tapahtui, oli se, että silloin kun Bahá'u'lláh vangittiin 1852, joo, niin hän siellä sai tavallaan sen ilmoituksen, että sinä olet se niin kuin valittu, jonka tarkoitus on johtaa ihmiskunta niin kuin uuteen aikakauteen, tähän aikuisuuden aikakauteen. Mutta hän ei vielä ilmaissut sitä kenellekään muulle. Mm. Siinä vaiheessa vaan vasta sitten Bagdadissa 1863, mikä on niin kuin bahaiuskon alkuperiaatteessa, niin hän ilmaisi sen
niille kaikille muille, jotka oli siinä hänen kanssaan, niin perheenjäsenille ja niille muille seuraajille, ketä oli siellä Bagdadissa. Mutta heti sen jälkeen, kun hänet karkotettiin sinne Adrianopolin, Konstantinopolin alueelle, niin hän lähetti itse asiassa kirjeet maailman kaikille uskonnollisille johtajille ja näille, niin kuin esimerkiksi Napoleon III ja Victoria, eli hän lähetti niin kuin kirjeet kaikille uskonnollisille auktoriteeteille. Kyllä. Ja sitten lähtikö ketään seuraa suoraan auktoriteeteista? Okei, mä ymmärrän, että normi-ihmiset, ehkä niillä on pienempi kynnys, mutta jos joku paavi on silleen, että joku tulee, hei, mulla on uusi uskonto. Tai siis mä en mitenkään dissaa, mä vaan sanon, että sehän on periaatteessa silleen, että hei, mulla on uusi uskonto. Se on ihan chilli kans, että haluatko sä tulla messiin? Ja se on silleen, mä mietin, en, koska Vatikaani on ihan chilli paikka kans. Joo. niin mä mietin vaan, että lähtikö ketään isommasta auktoriteetista seuraamaan häntä? Ei itse asiassa lähtenyt, koska, ja se oikeastaan ymmärtää, jos niin kuin lukee Baha'u'llahin kirjeet näille esimerkiksi uskonnollisille johtajille tai näille poliittisille johtajille, jossa hän sanoi ihan suoraan esimerkiksi näille silloisille kuninkaille, että köyhät ihmiset teidän keskuudessa on Jumalan luotto, että teidän ei pitää niin kuin ylen katsoa sitä Jumalan luottoa, että teidän täytyy niin kuin pitää heistä huolta. Ja niin kuin Baha'u'llah aika semmoisen niin kuin auktoriteettiseen sävyyn niin kuin kertoi heille, että mikä heidän tehtävänsä on. Mitä yleensä tapahtuu, jos joku tulee auktoriteettisella asenteella sanoo jotain? No niin. Mut esimerkiksi kaksi asiaa. Joko sä teet sen, tai sitten sä oot silleen, kuka sä oot? Kuka sä oot sanomaan mulle? Niin. Joo. Mitä tapahtuu? Yleensä se toinen tapahtuu enemmän. Kyllä. I guess. Kyllä esimerkiksi Napoleon kolmannen reaktio oli se, että kun hän luki Baha'u'llahin kirjeen, hän oli, että jos tämä ihminen on Jumalasta, minä olen 3 Jumalaa. Ai. Ja heitti sen kirjeen menemään. Mutta tässä sitä ollaan. Joo. No mitä oli semmoinen niin kuin viimeinen asia, mitä hän jätti Baha'u'llah sun mielestä? Hän jätti suuren määrän kirjoituksia, kirjeitä ja muistioita. Eli niitä on, no niistä on käännetty nyt vaan 7% englanniksi, että suuri osa niistä on arabiaksi ja farsin kielellä. Ja niitä olisi, jos ne kaikki niin kuin koottaisiin yhteen, niin niitä olisi niin kuin 100 volumes, mä en tiedä mikä se on, nidettä. Niin, eli onko se semmoista niin kuin 100... Mikä on volumes? Exactly. Mikä on suomeksi volumes? Jaksoa tai sellaista niin kuin... Semmoista kirjaa periaatteessa. Ja julkaisua. Kyllä, kyllä. Ehkä. 100 julkaisua, että hän jätti sen. Ja sitten se, mitä hän teki, niin hän kirjoitti myöskin viimeisen tahtonsa ja testamenttinsa, jossa hän sitten kertoi, että mitä ihmisten tulee tehdä hänen kuoleman jälkeen. Ja yksi niistä asioista, mitä hän kertoi, oli se, että meidän tulisi kääntyä hänen poikansa puoleen. Että tavallaan ei tule sitä, että niin kuin hänen kuolemansa jälkeen ihmiset jää ihmettelemään, mitä meidän täytyy tehdä. Ja josta usein on seurannut se, että niin kuin uskonnot on jakautunut moniin eri lahkoihin, jotka kiistelee keskenään siitä, että mitä olisi pitänyt tapahtua. Eli tämä on semmoinen, niin kuin, miltä me vältyttiin. Joo, mä olin sanomassa, että islamissa esimerkiksi shia ja sunnilaisuus pohjautuu siihen, että ketä on seuraavaksi auktoriteettisin tai kelle valta pitäisi siirtyä. Ja siitä kaikilla on monia mielipiteitä. Miten onko... Julistiko hän itsensä profeetaksi vai mikä oli se asema, titteli tai millä hän niin kuin sanoi, että hei, minä olen... Se oli tai kuitenkin sun uskonnossa kuitenkin, Baha'u'llah on kuitenkin eri asemassa kuin kyllä, joku muu. Kuin normaali ihminen, niin. Joo. Mikä se asema on? Se on ehkä tämä kysymys. No hän sanoo, käyttää nimitystä Manifestation of God, eli Jumalan ilmaisija, joka tarkoittaa niin kuin Jumalan... Tavallaan sanaa saattaja ja viestintuoja, mutta itse asiassa hän ei käytä sanaa profeetta, koska se, mitä niin kuin Baha'u'llahin opetuksessa tuodaan esille, on se, että se semmoinen niin kuin profeetallinen ajanjakso, eli ennustamisen ajanjakso on päättynyt, ja nyt se, mikä aika on niiden niin kuin tavallaan profetioiden ja ennustusten täyttymisen aika. Et esimerkiksi täällä on tämä sana paratiisi, niin mä valitsin sen siihen siksi, että Baha'it ei usko siihen, että paratiisi on joku paikka, mikä me saavutetaan joskus, vaan että meidän tehtävä nyt tänään ja tänä ihmiskunnan aikakautena on rakentaa se paratiisi maan päälle. Hei, me jäätiin puhua paratiisista. Yes. Nyt kun on vielä hyvä sää, niin voidaan jatkaa hyvällä mielellä puhumalla paratiisista. Suomi on nyt semmoisen paratiisin näköinen. Kyllä, hetkellisesti. No, sekin. Parempi kuin ei koskaan. Joo. Kerro, mikä paratiisikonsepti
sun uskossa? Mm. Sä sanoit viimeksi, musta tuntuu, että... Tulisi rakentaa paratiisi maan päälle. Joo. Elikkä se on tavallaan, mun ymmärryksen mukaan niin kuin paratiisin voi, tai se voi liittyä kahteen asiaan. Et se ensimmäinen, minkä mä just toin esille, on se, että koko, itse asiassa Bahai-yhteisön tehtävä on rakentaa semmoinen paratiisi maan päälle. Mm. Elikkä siis rauhanomainen maailma, missä me parempi voidaan... Maailma. Parempi maailma. Kyllä, missä ihmiset on ykseydessä. Joo. Ja ei, itse asiassa se ei ole ainoastaan Bahaiden tehtävä, vaan sehän on... Ihmiskunnan meidän, tehtävä. Se on ihmiskunnan tehtävä. Mutta sitten toisessa mielessä paratiisihan voi liittyä siihen, mikä monessa uskonnossa on niinku se kuolemanjälkeinen elämä, eli mitä tulee kuoleman jälkeen. Ja se, mikä on niin kun mun ymmärrys Baha'u'llahin opetuksista, on se, että ei ole olemassa semmoisia asioita kuin helvetti ja paratiisi kuoleman jälkeen, semmoisia niinku fyysisiä paikkoja. Että joko sä niinku palat siellä ikuisesti siellä tulessa ja siellä on niinku itku ja hampainen kiristys, tai sit sä oot siellä niinku aineellisessa paratiisissa. Vaan että nämä on niinku kaksi sanaa, missä kuvaillaan, että paratiisi on olla lähellä Jumalaa, helvetti on olla kaukana Jumalasta. Mutta sitten on myöskin se, mitä Baha'u'llah puhuu kuoleman jälkeisestä elämästä, on se, että meidän teot tässä maailmassa kuitenkin vaikuttaa siihen seuraavaan elämään. Että vähän samalla tavalla kuin... itse asiassa varmaan puhuttiin tästä aikaisemmin, että samalla tavalla kuin vauva kehittyy äidin kohdussa tätä maailmaa varten, eli kehittää ne jalat ja kädet ja kaikki, mitä se tarvitsee tätä maailmaa varten, niin tässä maailmassa me kehitetään meidän sielua niin, että se on valmis sit siirtymään siihen seuraavaan maailmaan. Mikä on sielun jalka ja käsi ja pää, tai mistä, mikä on tuon puolinen sitten? Onko siitä mitään sellaista selkeää mainintaa, vai onko se silleen, että okei, sit kun se tulee, niin näette? Niin, se on vähän niin kuin, että jos sä yrittäisit mennä kertoa sille vauvalle tai sille sikiölle, joka on siellä äidin kohdassa, että hei, tuossa seuraavassa maailmassa on semmoisia kuin vuoria, eläimiä, leijonia, värejä, eihän se ymmärtä siitä yhtään mitään. Niin samalla tavalla emme voida ymmärtää, millaista se seuraava elämä on, koska se tulee olemaan henkistä, se ei tule olemaan fyysistä, se ei tule olemaan tämmöistä konkreettista. Tai teidän uskomuksien mukaan, onko teillä jotain bahailaisia kuitenkin, jotka uskoo, että se on fyysistä? Vai onko kaikki sitä mieltä? Okay. No, en ole tavannut tähän mennessä. Okay. I don't know. Ehkä te ette halua olla fyysisiä tuon puolissa. Näin ei mitään. Tämä on vaan tämmöinen mielipide. Mä en tiedä itse, mihin mä uskon. Niin. Mä en osaa sanoa. Voi olla, että se on ihan erilainen todellisuus. Tiedätkö, että meillä on vaan käsitys materiaalista, koska me ollaan tällaista materiaalista, niin kuin osa tämmöistä materiaalin ja hengen sekoitusta. Ja me luullaan, että tämä, mitä tässä nyt tapahtuu, on kaikista todellista, mitä voi tapahtua. Mutta sitten kun me herätään unesta, niin me ollaan silleen, että okei, se oli vaan unta. Mitä jos me herätään vielä uudelleen? Niin kuin tuon puolinen onkin, että me herättiin vaan jostain tällaisesta simulaatiosta. Vähän sairasta. Niin. me ei voida tietää sitä. Ja sitten me oltaisiin silleen, että hei, tämä maailma, mistä me puhutaan nyt, missä me nähdään toisemme, että tämä onkin vaan unta verrattuna siihen seuraavaan. Että mitä se on paljon todellisempaa. Niin, niin kuin jollain oudolla tavalla. Kyllä. En mä tiedä. Kyllä. Mut ei ole mitään semmoista suoraa käsitystä. Et periaatteessa teoreettisesti, jos on klassinen hyvä ihminen ja klassinen paha ihminen ja kuoleman jälkeen, mitä hyvä ihmisen sielulle tapahtuu ja mitä huonon ihmisen sielulle tapahtuu, osaatko sanoa? Tai tiedät sä itse, mitä... Tai mitä teidän uskomukset viittaa? No siis se, mitä ne viittaa ihan suoraan, on se, että jos meille paljastettaisiin se, mitä meille tapahtuu kuoleman jälkeen ihan täysin, niin jotkut ihmiset täyttyisi niin suurella riemulla ja ilolla, että he niin kuin haluaisi välittömästi kuolla. Kun taas sitten toiset ihmiset, niin kuin ne vaipuisi niin suureen pelkoon ja suruun, että ne niin kuin joutuisi täydelliseen ahdinkoon, että en tiedä, mikä sen saa sitten aikaan. Eli toisin sanoen, toiset tarvii keppiä ja toiset tarvii ruusu. Joo, ja sitten se olisi. Ja se, että se näytettäisiin, niin ihmiset jotkut motivoituu. Mutta eikö silloin pitäisi periaatteessa se, joka motivoituu niin kuin ilosta? Okei, me ei haluta kuitenkaan, että ihmiset kuolee. Mutta me kuitenkin kuollaan kaikki jossain vaiheessa. Tuo on niin kuin noita isompia mysteereitä elämässä. Ehkä, että niin kuin... Kyllä. Miksi me yritetään pitää itsemme elossa, kun me... Se on vähän niin kuin, että miksi sä yrität edes uida, kun sä oot hukkumassa, kun sä hukut jossain vaiheessa. Anyway.
What's the point? Ymmärrätkö, mitä mä meinaan? Okei, tää menee... Joo, mä ymmärrän. Kohta ketään meistä enää niin. Elossa heti, kun tää loppuu. Mutta toi siihen kysymykseen, mikä sulla oli niistä, että mitkä on ne henkiset jalat ja kädet. Mm. Että jos me ei kehitetä niitä, kun meillä jokaisella on varmasti tietty semmonen niinku, expiration date. Joo, tavallaan. Parasta ennen. Niin parasta ennen päiväys, eli siis kun me kuollaan. Mm. Että meidän täytyisi kuitenkin pystyä kehittämään itteemme tiettyyn pisteeseen asti, jotta me pärjätään sitten siellä seuraavassa maailmassa. Mm. Niin tota, se, mikä mun ymmärrys on niistä henkisistä käsistä ja jaloista on se, että kun sehän on meidän sielu, kun siis esimerkiksi Raamatussa sanotaan, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, niin eihän se meidän niin kuin fyysinen puoli ole välttämättä se, mikä on luotu Jumalan niin. kuvaksi. Voi olla, että olen väärässä. Mutta siis, että tavallaan ne on ne ominaisuudet, mitä me pystytään heijastamaan tavallaan, just ystävällisyys, rakkaus, rehellisyys, oikeudenmukaisuus, mitä me päästään tässä elämässä harjoittelemaan. Mm. Ne voi olla niitä, jotka sit kestää. Sitten siellä. Mm. Okei. Okay. Aikuisuus. Puhuttiinko me tästä vähän? Joo, me puhuttiin tästä. Ei, me puhuttiin siinä aikaisemmin tosta. Mm. Ja se tuli tietyllä tavalla siihen Bahaulaan. Sori, jos mä äänän väärin. Bahaulaan. Mä varmaan itsekin äänän väärin, sehän tulee arabiankielisestä sanasta. Mm. Baha. Joo. Niin. Ja mikä baha tarkoittaa arabiaksi? Se on niinku glory, eli kirkkaus tai kunnia. Mm. Joo. Ja tota, ja sitten teidän uskon nimi on Bahai usko. Mitä onko se hänen nimestä vaan? Joo, tai siis hänen koska usko, hänen testamenttinsa. Niin, kun nimi Bahaullah tarkoittaa Jumalan kirkkaus. Joo. Ja sitten Bahai tarkoittaa niinku kirkkauden seuraajaa. Joo. Hän puhui aikuisuudesta, että maailma on mennyt erilaisia vaiheita läpi. Just näin. Ja sitten aikuisuusvaihe on hänen aikakausi, tai hänestä joo. eteenpäin. Kyllä, että tämä niinku, itse asiassa niin, hänestä niinku tavallaan tämä 1800-luvulla lähtenyt aikakausi on se, kun me tullaan aikuistumaan ihmiskuntana. Mm. Ja siihen avuksi meillä on annettu Bahaullahin opetukset ja lait. Mitä hänen testamentteja kutsutaan? Me kutsutaan Korania esimerkiksi pyhäksi kirjassa islamissa, niin onko niillä joku oma tämmöinen oma nimike? No kun siis Bahaullahin kirjoituksia on niin useita. Mutta kaikkein pyhin kirja, mikä on itse asiassa, niin kuin, missä on Bahaullahin lait tälle ajalle, tai itse asiassa seuraavalle 1000 vuodelle ainakin, niin sen nimi on Kitab-e Aqdas, mikä tarkoittaa kaikkein pyhin kirja. Mm. Kitab-e on kirja. Kyllä. Yeah. Makes sense. Okei. Okay. Ja oliko se ensimmäinen teos vai onko se myöhemmin niin kuin yhdistelty kaikki tärkeimmät pointit yhteen kokoelmaan? Osaatko sanoa siitä? Se oli myöhemmin tämä teos. Okay. Se oli silloin, kun hän oli jo Israelissa tai silloisen Palestiinan alueella. Että hän alkoi niin kuin ilmaista kirjoituksia jo itse asiassa ennen kuin hän ilmaisi oman asemansa silloin Bagdadissa 1863. Että hänellä on niin kuin monia teoksia. Jaahas, okei. Miksi vankilasta vankilaa, eikö se mennyt aika lailla tälleen hänellä elämä? Kyllä. Miksi jengi halusi pistää hänet vankilaan? Kuitenkin hyvä silleen, tiedätkö, niin on kahdenlaisia maita, joo. Tai silleen, en mä tiedä, onko kahdenlaisia maita, mutta on niitä maita, joissa niin hyvät ihmiset vangitaan, ja on niitä maita, missä pahat ihmiset vangitaan. Joo. Vankilassa on joko kahdenlaisia ihmisiä, joka sä oot oikeasti hyvä ihminen, tai sä oot oikeasti paha ihminen. Mm. Sillä väliltä ei ole ketään. Joo. Mut, yeah. Se on vähän niin kuin, kun mä mietin sitä, että mitä yleensä tapahtuu, kun mä itse nimitän, kun Jumalan ilmaisija tulee, niin tämä ilmaisijahan ei koskaan ilmaise sitä, mitä ihmiset hänen haluaisi sanovan, vaan ilmaisee itsessä melkein päinvastaisia asioita. Mm. Niin se on se sama reaktio, mikä me nähdään tässä, että niin kuin nyt esimerkiksi vallanottaminen pois papistolta, naisten arvon ylentäminen niin kuin ihan täysin samaksi kuin mitä miesten arvo on, niin nämä oli niitä asioita, mitkä järkytti etenkin niin kuin niissä maissa, missä Bahaullah ilmaisi itsensä, kun esim. Miettii, no mä en islamista tiedä niin paljon, mutta esimerkiksi Muhammedia väitettiin hulluksi runoilijaksi, että mitä tämä mielenvikainen niin kuin ihminen, että miksi hänellä on arvo niin kuin ilmaista tämmöisiä asioita, sanoa, että hän on niin kuin Jumalan profeetta. Mm. Että se on ihan sitä samaa, niin kuin, tavallaan niin kuin, sitä samaa. Meillä on sellainen sanonta niin kuin Koranissa, että ei tullut yksikään lähettiläs Jumalalta ilman, että niin kuin hänen ihmiset sanoivat, että wow, hold on. Että mitä tämä on, että meidän vanhemmat ja heidän vanhemmat ei uskonut tällaisiin. No anyway, se ehkä kiteyttää tämän ongelman, että aina kun jollain on uusi ajatus, niin
Sitä katsotaan hulluna. Mutta sitten ne hullut aina, ne hullut yleensä mullistaa maailmaa. Että jos me mietitään, että profeetta Muhammedi tai muita niin kuin uskon hahmo Jeesuksen, ja, niin ihmiset aina katsoo silleen, että hei, kuka tämä kylähullu on. Mutta sitten loppujen lopuksi kaikki muistaa heidän nimet. Just näin. Ja sitten ketään ei muista niiden vihollisten nimiä silleen pahemmin. Totta. Mooseksen muistaa ja niin edelleen. Kyllä. Miten Bahá'u'lláhlla oli, miten hän puhui muista uskonnoista? Tai mikä näiden muiden uskontojen rooli oli tässä uskossa? Bahá'u'lláh sanoi, että joka ainoa näistä, eli Mooses, Jeesus, Muhammed, on Jumalan tie. Jumalaan johtava tie. Okay. Eli he on kaikki niin kuin samasta Jumalasta, eli kaikki niin kuin saman Jumalan opettajat. Jokainen heistä on niin kuin tuonut aina uusia opetuksia, jotka on auttanut siinä, että nyt meillä niin kuin ihmiskunta on kehittynyt siihen pisteeseen, että me voidaan saavuttaa se aikuisuus. Eli ne on, tavallaan niin kuin, ne on kaikki saman kirjan chapters. Eli jokainen heistä on ollut korvaamaton siinä koko ihmiskunnan kehittämisessä. Että se, että mä oon Bahá'í, tarkoittaa siihen, että mä uskon heistä jokaiseen. Mä en voi olla Bahá'í ilman, että mä uskon niin kuin Jeesukseen, ilman, että mä uskon Muhammediin, ilman, että mä uskon Buddhaan, Zarathustraan, kaikkiin niin kuin Abrahamiin, kaikkiin näihin opettajiin. Ja kuuluuko tuohon myös niin kuin hindulaisuus ja kaikki muut, kaikki niin kuin maailman uskonnot, mitä on niin kuin olemassa periaatteessa? Tai onko jotain tiettyä, että okei, this one, leave it out. Niin. Sorry guy, sorry, you can't come in. No kun se vähän riippuu siitä, miten me määritellään uskonto. Että on olemassa niitä tiettyjä uskonnonopettajia, mitä Bahá'u'lláh mainitsi, just niin kuin Krishna on esimerkiksi yksi näistä. Mutta nyt on olemassa aika paljon semmoisia niin kuin liikkeitä, missä ei välttämättä ole niin kuin semmoista yhtä, niin, I don't know. Pitää ottaa enemmän selvää. Niin. It's fine. Mutta on fiksua sanoa, että ei tiedä. Mä tiedän, että se on semmoinen vastaus, mitä ihmiset ei halua niin kuin tai halua kuulla, mutta oikeasti parempi vaan sanoa duuniski silleen, että sä et tiedä, mitä sun pitäisi tehdä. On parempi sanoa, että mä en tiedä, mä otan selvää, kuin että sä menet tekemään asioita. Joten mun mielestä se, että joku osaa sanoa ja uskaltaa sanoa, että mä en oikeasti tiedä, että mun pitäisi ottaa selvää, on tosi rohkeaa, koska me ihmisenä ei uskalleta siihen. Me pelätään sitä reaktiota, että se luulee, että mä en tiedä mitään mistään. Mutta kuka tietää anyway? Lääke. Nimenomaan. Millaisia lääkkeitä? No niin. No siis tässä niin kuin lääke on yksi sellainen vertauskuva, mitä Bahá'u'lláh käyttää uskonnosta. Eli uskonnon pitäisi olla lääke ihmiskunnalle, eli saada aikaan parannusta, saada aikaan hyvinvointia. Ja jos se ei saa aikaan sitä, jos se saa aikaan, niin kuin jos se vaan huonontaa tilannetta maailmassa, niin on parempi olla ilman sitä. Mun mielestä niin moni ihminen voisi ottaa tämän lääkkeen. Ja koska mä oon nähnyt yhteisöitä, joissa niin kuin ihmiset on tosi negatiivisia. Ja sitten ne on mukamas lähempänä Jumalaa. Ja sitten niin kuin, ne vois vaan niin kuin ottaa ton neuvon ja kysyä, että hei, tekeekö tää musta paremman ihmisen? Onko mun parempi fiilis olla? Monet lähtee esimerkiksi just syrjään tai eri paikkoihin maailmaan, tiedätkö? Koska ne kokee, että ne ei voi hyvin. Mutta ne menee syrjään, ne ei voi sielläkään hyvin. Ne tulee takaisin Suomeen, ne ei voi siltikään hyvin. Että ongelma ei johdu paikasta, vaan ongelma johtuu ehkä ihmisen omasta niin kuin psyykkeestä. Kaikilla meillä on jotain ongelmia. On. Sen takia me tarvitaan uskontoja. Ehkä se on se pointti. Haluatko lisää siihen jotain vai mennäänkö seuraaviin asioihin? Voidaan mennä seuraaviin asioihin. Miten? Siive. Niin, tää oli tää. Eli tää liittyy siihen, että miten niin kuin niihin uusiin periaatteisiin, mitä Bahá'u'lláh on tuonut. Tai itse asiassa kun nyt kun näin sanoo, niin ne on itse asiassa, silloin kun hän ilmaisi ne periaatteet, niin ne oli uusia. Että nyt kun me mietitään nykymaailmaa, niin esimerkiksi yksi näistä periaatteista, miesten ja naisten tasa-arvo, on tavallaan common sense. Totta kai siinä on paljon asioita, mitä meidän täytyy parantaa. Eikä sitten se päivässä tapahtunut kaikki muutokset. Ei, todellakaan ei. Ja sitten se niin kuin toinen periaate esimerkiksi uskonnon ja tieteen sopusoinnusta. Niin okei, no se ehkä se on enemmän semmoinen, mistä meillä on paljon eriäviä mielipiteitä, miten se on mahdollista. Mutta se, mitä Bahá'u'lláh opettaa, on se, että kaikki nämä just miesten ja naisten tasa-arvo, uskonnon ja tieteen sopusointu, yksilön ja yhteiskunnan rooli, että ne on niin kuin yhden linnun kaksi siipeä, jonka täytyy olla yhtä vahva, jotta se lintu voi lentää, jotta ihmiskunta voi edistyä. Eli mitä jos toinen siipi kasvaa suuremmaksi? Esimerkiksi nykyään meidän yhteiskunta on aika tiedepohjainen ja tiede kehittyy. Niin miten sä sanoisit, että pitäisikö silloin uskonnonkin kehittyä periaatteessa tiettyyn suuntaan? Kyllä, koska jos esimerkiksi jos
mun on helppo aina miettiä yksilön tasolta, että jos meillä on esimerkiksi yksilö, joka on kehittynyt tosi paljon tieteelliseksi, ajatellaan, että se on vaikka niin kuin tosi mahtava lääkäri, mutta sitten se ei ole rehellinen, niin millaisia asioita se voi johtaa? Huonoihin asioihin. Se voi alkaa kauppaa munuaisiin. Mm, kyllä. Ja munuaisilla saa iPhoneen. Mutta mut siinä tulee kuitenkin se ongelma, että jos tarpeeksi muutat uskontoa, niin jossain vaiheessa A on muuttunut B:ksi ja A ja B ei ole enää periaatteessa samoin. Tai silleen niin kuin teoriassa. Niin toihan on yksi semmoinen vastaväite niin kuin kaikenlaisiin. Tai konservatiiviset, kun on maailmassa se konservatiiviset vastaan liberaalit. En mä tiedä, miten teillä on niin kuin bahai uskon skenessä, mutta mä veikkaan niin kuin kristiuskontoon ja islamiin ja kaikkea, että aina konservatiiviset vastaan liberaalit. Ja liberaalit sanoo, että hei, ajat muuttuu, asiat muuttuu, skenet muuttuu. Konservatiivit sanoo, että totuus on aina sama. Että se ei voi muuttua ajan kanssa. Et pysytään siinä mennessä. Mä sanon, mä en tiedä mitään asiasta, mä yritän selvittää, mutta miten teillä tämä? No siis itse asiassa tähän, koska se miten uskonnon täytyy muuttua, niin sen ei pitäisi olla niinku yksilöiden sanelemaa. Et se miten niinku se toimii meillä on se, että siinä samassa lakikokoelmassa, missä Baha'u'llah ilmaisi kaikki lait, niin hän myöskin ilmaisi semmoisen järjestelmän, eli hallintojärjestelmän. Eli meillä on tietynlainen hallintojärjestelmä, vaikka meillä ei ole papistoa, joka tulee auttamaan meitä siinä, että tämä uskonto, että ainakin tietyt osat sitä uskonnosta pystyy niinku adapt, miten mukautuu niihin ajan tarpeisiin, koska ne ajan tarpeethan muuttuu koko ajan. Niin meillä on tällä hetkellä semmoinen kuin yleismaailmallinen oikeusneuvosto, joka valitaan aina joka viides vuosi. Ja he niin kuin silleen, semmoisten säännöllisten suunnitelmien avulla niin kuin ohjaa meitä eteenpäin. He sanoo, että okei, nämä on ne nykypäivän tarpeet, nämä on ne, miten me vastataan niihin. Ja tämä on se, miten... Niin kuin... Tuleeko siellä jotain semmoisia isoja aiheita, että hei, onko tämä oikein tai väärin? Tai tiedätkö, niin kuin, että pitäisikö niin kuin kieltää alkoholi kokonaan, tai sitten joku toinen sille ei, alkoholi ei pitäisi kieltää. Tuleeko tollaisia niin kuin isoja clasheja? Pitäisikö laillistaa joku tietty asia tai ei, tiedätkö? Niin. No itse asiassa näistä ei tule, koska se, että sä oot bahai, tarkoittaa sitä, että sä oot hyväksynyt Baha'u'llahin auktoriteetin ja Baha'u'llahin lait. Ja ymmärrät siis se, esimerkiksi yksi laki on se, että me ei saada juoda. Okay. Se on niinku ihan silleen kirjoitettu eksplisiittisesti. Ei kuulostaa niinku... hyvältä vaihtoehdolta suomalaisille, mutta no ei, vitsi. Okay, sä oot suomalainen. No, joo, siis oikeastaan... ihan hyvin on mennyt tähän mennessä. Niin. Tähän asti ihan selvinpäin. Joo, mulla on syntymähumala. mutta niin, siis tää on se semmonen, niinku, mikä on pitänyt meidät silleen, niinku, yhdessä, vaikka meille tulisi välillä eri mielipiteitä, koska on se yksi taho, keneltä kysyä sitä neuvoa. Joo, mutta ei ole tullut semmosia niinku, isompia radikaaleja, niinku, ainakaan tietääkseni. Siis en mä voi tietää, että mitä on tapahtunut niinku, kaikkien ihmisten kohdalla. Siivet. Okei. Okay. Katkaistu. Okei, okay, katkaistaan nämä siivet, eli katkaistu. Kasvatus. Mitä kasvatus. Katkaisuus. Mistä sä puhuit katkaisuista? Mut kasvatus. Mitä sä tarkoitat tuolla kasvatuksella? Mitä sillä meinaa? No siis tää liittyy oikeastaan siihen, että miten niin kuin ihmiskunta on saavuttanut sen aikuisuuden ajan. Niin on se, että jokainen näistä Jumalan ilmaisijoista tai profeetoista on kasvattanut ihmiskuntaa systemaattisesti. Mutta tähän liittyy myöskin semmoinen näkökulma, että se, mitä itse asiassa bahait yrittää nykyään tehdä, on se, että me pyritään, koska maailmassa on aika paljon niinku semmoista, voi sanoa, että on niinku semmoista niinku intellektuaalia kasvatusta ja tämmöistä, mutta sitten se, mikä meiltä ehkä puuttuu tai mistä puuttuu semmoinen systemaattinen, järjestelmällinen kasvatusohjelma, on henkinen kasvatus. Eli just se, että miten me kasvetaan rehellisemmiksi, miten me kehitetään niinku sitä, niin kuin tavallaan meidän sitä ylevämpää puolta järjestelmällisesti, niin se on se, mitä me yritetään tehdä itse asiassa nyt ympäri maailmaa eri naapurustoissa, yhteisöissä, kylissä. Anna joku esimerkki, mitä Suomessa tapahtuu esimerkiksi. Onko Suomessa iso yhteisö? No meitä on Suomessa vaan vähän alle 900, ettei ole kovin monta. Tunnetteko te kaikki melkein toisenne? Kyllä. Okei. Okay. Mä en tiedä, onko se hyvä asia tai huono asia. Joo. Mutta se, mitä me tehdään tässä, mitä mä itse olen tehnyt, että silloin kun mä asuin Oulussa yhdessä naapurustossa, niin mä keräsin ne naapuruston lapset yhteen
Ja sitten mä aloitin joka sunnuntai semmoiset lasten tunnit, missä me käytiin niin kuin läpi silleen, on tietty semmoinen ohjelma, semmoinen materiaali, mitä mä vedin. Yeah. Ja siinä käytiin läpi esimerkiksi, että mitä tarkoittaa puhdas sydän, mitä tarkoittaa rehellisyys. Ja mä autoin niitä lapsia ymmärtää niitä silleen, että mä laulettiin yhdessä lauluja, opeteltiin eri lainauksia ja tarinoita, leikkejä ja kaikkia näin. Ja sitten siinä oli tosi tärkeää, että ne vanhemmat tiesi, mitä siellä tunneilla tapahtui, koska kukaan näistä lapsista ei ollut bahai. Eikä ollut tarkoitus, että niistä lapsista tulee bahaita, se ei ole niin kuin se pointti. Vaan se pointti on enemmänkin saavuttaa se kasvu- ja aikuisuuden vaihe. Just näin. Miksi sitä kutsutaan aikuisuuden vaiheeksi? Mulla on teoria ehkä siihen, että koska aikuisuus yleensä tarkoittaa, että ihmiset ottaa vastuuta omasta tekemisestä. Tai sen takia me sanotaan, että se on aikuinen. Niin. Aikuisten jutut. Joo. Okei, se ei kyllä tarkoita mitään vastuunottamista, mutta anyway. niin. Niin. Että onko siinä mitään muita merkityksiä aikuisuuden ikä? Maturity. Niin se ehkä tarkoittaa myöskin englanniksi. Se niin, sana tarkoittaa myöskin, että jokaisella... Kypsä. Niin, kypsyyden aikakausi. Ehkä se, koska jokainen asia esimerkiksi luonnossa, jos me katsotaan niin kuin joku hedelmä, niin sillähän on, tai siis joku puu, se niin sehän se saavuttaa sen tietyn kypsyyden. Hedelmä saavuttaa sen tietyn kypsyyden. Että niin kuin tavallaan mikä tahansa asia luonnossa, niin aina saavuttaa sen kypsyyden. Niin samalla tavalla koko ihmiskunnan pitäisi saavuttaa se semmoinen kypsyyden asema. Se vaikuttaa siltä, että mä ainoa asia, missä me ollaan niin kuin kypsyydytty on tappaa toisiin. Koska me ollaan niin kuin onnistettu kehittää itseämme tehokkaammaksi tappajaksi. Ja sillä me pelotetaan toisiin ja otetaan jonkinlainen autoriteetti. Kyllä. Mut joo, eli teidän kasvatuskonsepti menee yli tietyn niin kuin uskonnon tunnin, vaan enemmänkin silleen, että hei, istutaan alas ja puhutaan tärkeistä asioista. Ja mikä on... Tosi hieno juttu. Ja miten vanhemmat on suhtautunut tähän asiaan? No silleen, no siis Pohjolassa. Riippuu ihan vanhemmista, että silleen, että totta kai jotkut on silleen, että okei, me ei haluta mitään, mihinkään uskontoon liittyvääkään, että ei kiitos ja se on ok. Mm. Ja sitten on olemassa vanhempia, jotka niinku, ensin on vähän silleen, että okei, mikäköhän tämä juttu on, ja ne tulee sinne tunnille katsomaan, että mitä siellä tapahtuu. Mutta sitten tavallaan se luottamus kasvaa, kun ne tietää, että kuka se opettaja on ihmisenä, mitä siellä tunnilla tapahtuu. Itse asiassa jotkut vanhemmat on itse ruvennut pitämään näitä tunteja. Okay. Se on olemassa tietty semmoinen koulutus, minkä voi käydä. Okei, missä tämän koulutuksen pystyy käydä esimerkiksi? Missä vaan. On olemassa siis semmoinen... Onko se niin kuin Bahai uskon omiin järjestämiin, vai onko se niin kuin semmoinen joku toinen... Kun meillä on olemassa semmoinen niin kuin koulutusinstituutti, mikä perustuu semmoisiin kirjoihin, kirjasarjaan, jossa sitten, jotka sitten tarjotaan silleen, että okei, esimerkiksi mä voisin ihan hyvin vaikka aloittaa Kontulassa opintopiiriin. Jos mä löytäisin vaikka 1-2 tyyppiä, niin mä sanoin, että okei, aloitetaan. Ja mä otan ne kirjat, meillä jokaisella on se kirja, ja sitten me opiskellaan sitä yhdessä tarkoituksena miettiä, että okei, nyt me opiskellaan näitä, mitä mieltä sä oot, ahaa, okei, no niin. Mites me voitaisiin, jos me ollaan nyt puhuttu vaikka rehellisyydestä, niin miten me voidaan soveltaa sitä meidän naapurustoon? Eli se on niin kuin tarkoitettu tehdä mahdollisimman helpoksi, että sitä voi soveltaa missä tahansa naapurustossa. Mutta siinä on olemassa se tietty runkokurssisarja. Tarvitaan noita kouluun, musta tuntuu. Lapset on muutenkin vähän sekaisin. Yes, please. Eiks niin? Toi olisi mun mielestä niin kuin ihan... Siis se, että vaan istuu alas ja miettii, että hei, mikä hyvä asia tarkoittaa. Sellaiset yleiset niin, hyvät niin, ja niin. Sitten, että miten me voidaan oikeasti saavuttaa sitä. Koska monesti me kuullaan niin kuin profeettojen tarinoita tai... isoin ihmissä, niin kuin Martin Luther King tai Malcolm X, niin tarinoita, ne ei ole niin kuin, tietyllä tapaa relatable. Me ei pystytä samaistumaan siihen, koska ne eli kuitenkin hirveitä aikoja, jolloin ne loisti sen takia vielä enemmän. Mutta sitten meillä on omat niin kuin, haasteet ja omat asiat, ja sitten miten me voitaisiin niin kuin, ottaa näitä samoja arvoja heidän elämästään ja sitten soveltaa niitä. Just näin. All right, se on käsitelty. Jep. Sielu. No tästä me ollaan puhuttu kyllä aika paljon. Että on se, että jo, niin kuin tavallaan se meidän ihmiskäsitys bahaiuskossa, mikä varmaan monissa muissakin uskonnoissa ja monella muillakin ihmisillä on se, että jokaisella meillä on sielu. Ja se sielu on meissä se, mikä ei kuole. Ja se on se, niin, että se on se mikä meitä kaikkia yhdistää. Että ollaan me minkä näköisiä tahansa, niin jokaisella meillä on se. Onko sielu osa Jumalaa vai mikä se on? Onko siellä mitään sellaista? Onko siitä hirveästi selitetty? Mä tiedän, että mä voin sanoa, mitä niinku islamissa sanotaan sielusta. Meillä sanotaan, että se on yli teidän ymmärryksen. Juuri näin. Se on ylihilseen. Taas paljassa me näitä. Jos me ei ymmärretä edes sielua, niin me ei voida ymmärtää Jumalaakaan. Sillä tavallaan... Toi on niinku mitä niinku Korani sanotaan tälleen,
Että oi Mohammed, ne tulee kysyä sulta, mikä sielu on. Sanois, että se on niinku Jumalan, se tottelee Jumalan käskyä. Mm. Ja se on pretty much that. Että niin, se on niinku, se on käsky Jumalalta. Että se on niinku, en mä tiedä, onko se sit osa Jumalaa. Eikä siinä on varmaan joku debatti. Mutta joo, sielu on aika mielenkiintoinen asia. Joo. Ja nyt kun me yritetään, siinkin on taas silleen, että millä asioilla on sielu. Onko se eläimillä sielu esimerkiksi vähän uskossa? Mä en tiedä. Nope. Ei ole. Ei ole. Okei, okay, eli saa syödä eläimiä? Voi syödä eläimiä, wow. Kyllä. Voi syödä mitä vaan eläimiä. Okay. Mutta siis myöskin vahe-opetuksissa on se, että meidän pitäisi kohdella eläimiä kunnioituksella ja kohtuudella. Että ei koskaan pitäisi niinku kohdella niinku niitä, mikä se sana on, niinku hyväksi käyttäen tai huonosti. Niin. Mutta että eläimillä on kyllä henki. Heillä on, siis niinku eläimillä on elämän henki, mutta ihmisellä on sielu. Elikkä siis, koska ihminen on ainoa olento, joka pystyy heijastamaan kaikkia Jumalan ominaisuuksia. Ja, ja se, mikä meissä heijastaa sitä, ei ole, ei ole se meidän ulkoinen puoli, vaan se on se meidän sielu. Ja sen meidän sieluansiosta me pystytään ymmärtämään asioita. Et esimerkiksi kun eläimet, no siis tämä on niinku mun oma ymmärrys, kun eläimet katsoo niinku taivasta ja tähtiä ja kaikkia näitä, niin ne pysähdy ihmettelemään sitä, että okei, mikä tuo on, miksi se toimii noin, mitä täällä tapahtuu, tai silleen. Ne ei, tai sitten eläimet ei pysty tiedostamaan sitä, että minkä takia ne tekee asioita, vaan ne toimii aistien varassa, vaistojen varassa, ja ne vaistothan voi olla tosi monimutkaisiakin ja tosi niin kuin amazing, mutta se, mikä meidät erottaa eläimestä, on se kuitenkin meidän se tietoisuus asioista. Joo, siis sehän on varmaan totta, kun ne ampiaiset tulee mun kämppään. Mä en tiedä, mitä ne löytää täältä. Ampiaiset. Oletko saanut ampiaisen pistoksia tässä? En onneksi. Mä aina pakenen. Mä oon kauhean pelkuri. Joo, mä pelkään kanssa, koska mä en ole ikinä saanut tietysti ekaa pistossa. Sitten kun saa sen ekaan piston, sit tietää, että okei, no ei tää on niin paha. Tai sitten saa tietää, että on allerginen ja kuolee. Niin, no mut joka tapauksessa pitää kuolla joku päivä, I guess. Sad. Sad. miten toi, tosta sielukeskustelusta tuli jotain mieleen. No, en mä tiedä. Se tulee sit, jos tulee. Joo. Palvelu. Palvelu. Eli tämä liittyy itse asiassa siihen, mitä sä sanoit tästä Martin Luther King Juniorista ja Malcolm X:stä ja näistä kaikista, että se, se mitä Baha'u'llah sanoi, että miksi meidät on luotu, niin meidät on luotu tuntemaan Jumalaa ja palvelemaan Jumalaa. Ja se, miten voidaan palvella Jumalaa, on palvella muita ihmisiä ja koko maailmaa. Eli yksi niin kuin Baha'i-elämän keskeinen, itse asiassa sen koko elämän keskeinen asia on palveleminen. Eli miten mä voin antaa se mun oman panoksen koko tämän maailman edistämiseen. Niin kuin se, että palveleminen on niin kuin asia, mitä sä teet epäitsekkäästi muiden ihmisten tai koko maailman auttamiseksi. Ja siihen liittyy ajatus siitä, että me ei voida odottaa, että ne ihmiset, joilla on rahaa, mainetta, kunniaa, että ne muuttaa maailman. Vaan se on jokaisen meidän tehtävä. Ja se, miten me voidaan tehdä, se on palvelun kautta. Joo. Palvella Jumalaa. Kuitenkin jokaisessa uskonnossa on oma käsitys siitä, että millainen se palvonta on. Onko teillä jotain rituaaleja kuitenkin? Niin kuin nimenomaan palvontaan liittyen. Joo. Vai onko palvonta kaikki, vaan oleminen? No, onko se olemus vai onko siinä tekoja? On. Tai määrität, miten sä määrität? Niin, onko teillä rituaaleja? Se on ehkä hyvä. Tämä on vähän silleen, että miten sä määrität rituaali. Niin. I guess. Mut siis, no, esimerkiksi muslimit rukoilee 5 kertaa päivässä, niin mites teillä tehdään asiat? Meillä on velvollisuusrukous. Okay. Eli meillä se on, no se vaihtelee. Meillä on 3 eri velvollisuusrukousta, minkä voi valita. Ja ne kaikki tehdään yksin. Eli sä meet johonkin, missä sä voit olla rauhassa. Ja tavallaan, koska rukous on niin kuin keskustelua Jumalan kanssa. Eli sä voit niin kuin rauhassa keskustella Jumalan kanssa. Ja se on se. Sä sanot sen tietyn rukouksen. Mm. Onko se, lausutaanko se tietyn kielellä vai onko se vain tietyt sanat? Omalla kielellä. Omalla kielellä. Tai no, ihan siis voithan sä valita, millä kielellä sä haluat sanoa sen, mutta Jumala on monikielinen. Jumala ymmärtää. Okei. Okay, kaikilla nice. Kielillä. Joo. Mutta esimerkiksi muslimeille me rukoillaan, lausutaan arabiaksi rukoukset. Niin teillä, onko teillä joku semmoinen preferenssikieli vai kaikki vetää omalla kielellä, kunhan ne sanat on samat vai onko siinä jotain sanoja? Kyllä. Meillä on niinku Baha'i-kirjoitukset on käännetty melkein kaikille maailmassa oleville kielille. Okay. Ihan sen takia, koska tämä on tarkoitettu uskonnoksi, joka itse asiassa tämä on kristiuskon jälkeen maailman levinnein uskonto. Eli melkein jokaisessa maassa on bahaita, vaikka meitä on vähän pikkirikkisen. Mm. Mutta se tarkoitus on se, että jokainen
itse asiassa kun tämä liittyy siihen ykseyteen erilaisuudesta, jokainen kulttuuri, jokainen ihminen voi tulla bahaiksi ja tuoda siihen sen niin kuin oman erilaisuutensa, että myöskin liittyy kieliin. Eli siis se, että sä pystyt sanomaan rukouksen sun omalla äidinkielellä, niin sillä on niin kuin semmoinen erityinen vaikutus. Ainakin mulla, että, silleen, että jos mä haluan sanoa mun velvollisuusrukouksen, niin mä sanon sen suomeksi. No meillä on silleen, että on niin kuin pyyntörukouksia, dua, niitä kutsutaan arabiaksi. Niin ne on, niitä voi niin kuin lausua omalla kielellä kans. Mutta esimerkiksi Korani, me ei kutsuta Koranin käännöstä Koraniksi, koska se on tulkinta, vaan vaikka se olisi ihan käännöskin siitä, koska se juttu menee silleen, että sä et pysty kääntää teoksia 100-prosenttisesti alkuperäisestä kielestä toiseen kieleen. Siinä vaihtuu väkisinkin sanamäärä. Jokaista sanaa ei edes löydy toisessa kielessä. Joten sen takia meillä on niinku tosi tärkeää, että se Korani pysyy niinku yhtenä. Ja kaikilla muslimeilla on sama Korani. Ja Koranista ei mitään muita versioita. Ja niin se on ehkä ollut myös syykin siihen, että miksi Korani on pysynyt siinä. Niin, sen takia me niin kuin muslimit, kun me rukoillaan tai tehdään tällaisia rituaaleja, niin yleensä me lausutaan ne arabiaksi, koska siinä ei sitten tule merkityksen kanssa mitään lisätä tai poistua. Mutta en mä tiedä, näin mä oon ymmärtänyt asian. Palvelu, okei. Okay. Yes. Mitä jos joku on töissä ja auttaa ihmisiä ja sitten... Onko se periaatteessa silloin, se rukoilee, palvelee Jumalaa ja on töissä samaan aikaan? Niin kuin siis tavallaan, että siis on olemassa niin kuin rukoilemista, eli sä niin kuin rukoilet ja keskustelet Jumalan kanssa, mutta jos sä teet jonkun asian esimerkiksi, jos sä teet sun työn pyrkien täydellisyyteen. Autat naapuria, niin sehän on tavallaan niin kuin rukous. Eli tavallaan palvontaa sä voit tehdä monella tavalla. Se on antamista, tietynlaista. Niin, joo. Kyllä. Yksi. Se on tavallaan, niin. Se on numero yksi. Numero yksi, eli no tavallaan paha uskon voi tiivistää, jos täytyy tiivistää, on siihen, että on yksi Jumala, yksi uskonto, yksi ihmiskunta. Yksi ihmiskunta, okei. Okay. No toi kuulostaa aika paljon niin kuin islamilta, koska islamissa on yksi Jumala. Ja sitten meillä on no umma, me sanotaan, eli me ollaan niin kuin profeetan. Sitä kutsutaan kansaa, kansaksi. Joo. Mutta se ei ehkä vaan tarkoita kansaa, vaan se tarkoittaa ehkä enemmänkin yhteiskuntaa tai sitä niinku niin. kollektiivia seurakuntaa tai niin, semmoista niin. Seurausjuttua. Joo. Okei. Okay. Jep, jep. Sitten tulee yhteiskunta, koska me puhuttiin siitä äsken. No niin, tämä itse asiassa liittyy, tämä yhteiskunta liittyy aina tähän yksilöön. Okay, elikkä... Nämä on vähän niin kuin vuorovaikutuksessa. Kyllä. Elikkä yksi Bahauskon niistä ajatuksista, mitä se tuo esille, on se, että kaikki kestävä muutos, mitä me nähdään maailmassa, on tulosta siitä, että sekä yksilö että yhteiskunta on muuttunut samanaikaisesti. Että mitään pysyvää muutosta me ei voida saavuttaa sillä, että vain kaikki yksilöt muuttuu tai että vain yhteiskunta muuttuu. Eli me tarvitaan aina molempia. Me tarvitaan sitä niin kuin, tavallaan systeemistä muutosta, mutta myöskin yksilön muutosta. Mm. No kumpi tulee ensin, yksilö vai yhteiskunta? Tavallaan, no siis ainahan siinä on vähän molempia, koska yksilö aina vaikuttaa yhteiskuntaan ja yhteiskunta aina vaikuttaa yksilöön. Eli meidän ympäristöhän aina vaikuttaa meihin, mutta myöskin me aina vaikutetaan ympäristöön. Niin, se on aina myöskin se, että nämähän ei ole erotetut asiat oikeasti. Niin, niitä ei pitäisi erottaa, mutta yleensä me just jotenkin halutaan erottaa. Niin. Kumpaa sä panostaisit enemmän, yksilön tasolla vai yhteiskuntatasolla? Yhteiskuntataso ja yhteiskunta on mun mielestä välillä vähän uuvuttava. Tiedätkö? Mutta niin, miten? Kyllä. No se itse asiassa, mihin mä panostaisin, on tää. Eli tässä on tämmönen niinku yhteisörakentaminen. Eli se, miten mä itse ymmärrän, on se, että jos me halutaan niinku luoda uudenlainen maailma tai uudenlainen yhteiskunta, niin meidän on ehkä tehokkainta aloittaa sieltä, missä me asutaan tai missä me ollaan koko ajan joka päivä tekemässä. Eli siellä meidän omasta yhteisöstä. Start locally, think globally to start just locally. Just näin. Että sä aloitat sieltä. Esimerkiksi mä aloittaisin Kontulasta. Koska se olisi niin kuin... Koska se vähän tarvii niin apua. No. No ei, kerro vaan. Joo. Niin, eli mä aloittaisin sieltä, missä mä asun, koska siellä mun on helpointa vaikuttaa. Siellä niin kuin, tavallaan... Että
mun on vaikeampi vaikuttaa johonkin paikkaan, mikä on tuhansien kilometrien päässä. Mm. Kun mä voin niin kuin, esim. Kontulassa mä voin vaan kävellä johonkin 100 metrin päähän ja tavata jonkun ihmisen ja mä voin auttaa jotenkin ja näin. Ja siitä saa sellaista niin kuin sieluenergiaa, mä sanoisin. Kyllä. Että ihan sama, niin kuin, että mihin uskoo tai eikö just usko näin ollenkaan. Että jos auttaa ihmisen, niin siitä saa vaan jotain takas, mikä se on vaan fiilis. Sitä on vaikea kertoa ja kuvaa, koska se ei ole materiaalia. Mm. Se on jotain ei-materiaalia. Mm, just näin. Hei, mites tää erilaisuus tulee? No, tää oli tavallaan liitty siihen yksilön ajatukseen, eli että kun jokainen meistä, tavallaan mun mielestä yksi Jumalan ominaisuuksista on myöskin ainutlaatuisuus. Joo. Eli jokainen ihminen on, niin kornilta kun se kuulostaakin, on ainutlaatuinen. Ah. Niin meillä on myöskin special. Tavallaan, jos miettii, että koko tämä ihmiskunta, sen tilanne ja sen muutos on tavallaan niin kuin semmoinen draama, vähän niin kuin näytelmä. Mm. Niin jokaisella meillä on se oma rooli siinä näytelmässä. Mm. Kukaan muu ei voi niin kuin näytellä sitä meidän roolia meidän puolesta, vaan se on meidän tehtävä. Ja meillä on se jokaisen ainutlaatuinen panos, mikä me voidaan tuoda siihen. Missä sä tiedät, mikä sun rooli on? No se onkin tavallaan... Mä kysyn tollasii tosi niinku... Tää on hyvä kysymys. Tää on tämmönen kysymys, mä kysyn joka päivä itseltäni silleen. Nää on tällaisia lapsikysymyksiä, tiedätkö? Mikä on rooli? Eiks niin? Joo, mut siis se oikeastaan se on se meidän koko... Se on niinku elämän kestävä taival yrittää löytää se meidän oma rooli. Joo. Et se ei ole niinku... Tai siis se, mitä Bahá'u'lláh sanoo suoraan, on se, että kukaan meistä ei voi tietää sitä meidän omaa niinku... Tavallaan, jos vertaa ihmistä vähän niin kuin astiaan. Että kukaan meistä ei voi tietää sen meidän oman kapasiteetin tai meidän astian kokoa. Mm. Ainoa, mitä me voidaan tässä elämässä tehdä, on yrittää täyttää se. Eli me voidaan niin kuin yrittää tehdä eri asioita. Me voidaan yrittää palvella niin paljon kuin pystytään. Mm. Koska me voisi sanoa, että okei, mä tiedän itteni 100%, mä tiedän, mihin mä pystyn. Ei, yleensä kun mä sanon niin, niin sit mä oonkin huomannut, että mä pystyn johonkin paljon enempään tai vähempään. Tämä on kiva silleen, että sä puhut, että miten... vertaa ihmistä astiaan. Yleensä ihmisiä on silleen, mikä on sinun eläin? Mikä on sun astia? Jes, jatketaan tuossa seuraavassa. Moraalikäsitys. Miten niin kuin uskonnoissa, miten yleensä uskonnoissa moraali, mihin moraali perustuu? Mm. Se perustuu johon jumalalliseen käskyyn, tai sitten se perustuu johonkin muihin asioihin, en mä tiedä. Mm. Mutta jumalallinen käsky se on yleensä. Mm. Mutta sitten myös siinä on sellainen asia, että jokainen meistä tietää, tai on semmoisia universaalisia hyveitä. Mm-hmm. Vai onko universaalisia hyveitä, että okei, ei saa varastaa, ei saa huijaa. Mm-mm. Mitä muuta? Ei saa tappaa. Mm. Miten sun uskonnossa niin moraali... Tai miten niin kuin kategoroidaan, moralisoidaan asioita? Tai mihin se perustuu? Onko siinä joku semmoinen asia? Onko se vaan, että hei, mikä tuntuu huonolta, niin se varmaan on huono asia, vai? Niin. Vitsi, toi on laaja kysymys. Mm. Mutta ihan niin kuin ensinnäkin... Niin kuin... Hyvät teot ja huonot teot, mitä niin, ne on? Okei. Okay. No siis hyvät teot on niitä, jotka... miten se voi sanoa, että are pleasing to God, eli on niin kuin... mitkä Jumala kertoo meille oikeaksi. Ja siis se, mitä me saadaan tietää, mikä Jumalan tahto on, niin on Jumalan ilmaisijan kautta. Mitä Jumala toivoisi meidän tekevän? Mm. Kö? Ehkä? En mä tiedä. Niin. Joo. Kyllä, että siis niin kuin esimerkiksi niin kuin mulle henkilökohtaisesti se, niin kuin, tavallaan mikä ohjaa sitä mun omaa moraalista päätöksentekoa, on ihan niin kuin mun tieto niistä lajeista, esimerkiksi mitä Bahá'u'lláh toi. Eli ihan niin kuin selkeästi se, että mitä tulee tehdä ja mitä ei saa tehdä. Okei, pystytkö käydä lyhyesti noita läpi, näin no, karkeasti? Esimerkiksi on laki siitä, että ei saa juoda. Mm. On laki siitä, että ei saa puhua kenestäkään pahaa selän takana. Tämä on laki meille, me ei saada tehdä sitä. Mm. Meilläkin itse asiassa, mutta siitä ei vaan puhuta samalla tavalla kuin muut laki. Joo. Ja sitten on, että ei saa tappaa ketään, ei saa tehdä aviorikosta, on avioliittolaki. Mm. Mitäs muuta? On laki velvollisuusrukouksesta, paastosta ja sitten meillä on myöskin lahjoittamiseen liittyviä lakeja. Meillä on myöskin semmoinen laki, joka liittyy
se myöskin liittyy meidän niin kuin omaisuuteen ja siitä, että siitä omaisuudesta tietty prosentti kuuluu Jumalalle, eli se on Jumalan oikeus ja se on niin kuin siitä omaisuudesta, siitä meidän tavallaan ylimääräisestä omaisuudesta tietty prosentti. Te olette ottaneet tosi paljon niin kuin islamista näitä juttuja, eikö se ole aika paljon? Niin kuin meillä on aika samanlaisia käsityksiä, niin kuin zakat on sellainen, että niin kuin omaisuudesta maksetaan tietty prosentti niin kuin jumalallisiin causes tai mitä niitä kutsutaan suomalaisiin. Niin kuin siis yleis niin kuin on tiettyjä kategorioita, mihin se rahat tulisi kuulua, esimerkiksi köyhien ja vähän varaisten niin kuin avustaminen. Kyllä. Mutta tavallaan just silleen, että kun meidän ajatus on siitä, että uskonto on pohjimmiltaan vain yksi, eli nämä kaikki uskonnot on osa sitä samaa prosessia, niin tietyt lait uskonnoissa ei muutu. Ja tietyt lait muuttuu. Okay. Eli olemassa niitä semmoisia tiettyjä yhteiskunnallisia. Voisiko alkoholilaki muuttua sun mielestä? Ehkä tulevaisuudessa. Niin kuin, meillä on yksi poikkeus siihen sääntöön, ja se on se, että jos lääkäri sanoo sulle, että sun terveydentila on semmoinen, että se vaatii sulta alkoholin käyttöä, silloin se on sallittua. Eli tavallaan lääkäri medical uses on only, tiedätkö? Yes. Vähän niin kuin tulee kannabikseen, not recreational, just niin. Medical use. Niin. Että se on niin kuin itse asiassa siinä tarkoituksessa sallittu, että ehkä jos ihmiskunta, tavallaan koska mikään tässä maailmassa ei itsessään ole paha asia. Että se, miten me käytetään sitä, tekee sitä pahan, tai itse asiassa liittyy vähän siihen moraaliin. Ja sen takia, koska ihmiskunta ei ole vielä niin kypsä, niin se ei tiedä oikein, miten käyttää näitä asioita oikein, niin sen takia me tarvitaan lait, jotka sanoo, että älä tee näin, tee näin. Mutta itse asiassa nyt vahauskossa on myöskin paljon semmoista, mitä yksilön täytyy itse päätellä ja tehdä, että ei ole semmoista, että okei, nyt pukeudut tällä tavalla, tai puhut juuri tällä tavalla, vaan että meillä on annettu aika lailla vapautta. Jolloin meidän täytyy itse, niin kuin itse asiassa Bahá'u'lláh sanoi, että tee tili teoistasi joka päivä. Eli meidän täytyy joka päivä miettiä, että okei, mitä mä oon tehnyt ja miksi ja mikä sen vaikutus on ja näin. Tuo on niin jännä, koska meillä on islamissa ihan samanlaisia konsepteja. Mutta teillä on tosi paljon, niin kuin mä oon huomannut, että te olette tosi paljon niin kuin interfaith-skeneessä mukana. Se on itse asiassa ainoa paikka, missä mä oon itse löytänyt tai tutustunut bahá'u'llálaisuuteen. Tai jos mä en olisi käynyt niin kuin interfaith, mikä interfaith? Uskontojen välinen dialogia. Joo. Suomeksi tämä on niin. Tai ehkä myöskin voi olla uskontojen ja katsomusten välinen, koska kaikkihan niihin tulevat ei ole välttämättä joku tietyn uskonnon seuraaja. Ei olekaan. Mutta siis kuitenkin, no ensinnäkin hienoja tapahtumia. Ja sitten siinä tulee semmoinen olo, että hei, ehkä me ihmiskunta pystytään niin kuin olla kaikki yhdessä. Ja niin kuin, että ehkä me ei tarvitse riidellä ja niin kuin viata toisiin. Ja meillä on niin paljon samanlaisia huoleita ja murheita kuin muillakin on. Mutta se on semmoinen paikka, mistä mä sain ylipäätänsä tietää teistä jotain ennen sitä. Muista, oliko me joku 16-17 V. Ja sitten mun yksi kaveri sanoi, että hei, tiedätkö, että on tällainen uskonto, missä ne uskoo kaikkiin noihin. Että se sanoi, että se vaikuttaa tosi fiksulta. Sitten mä oon silleen, suspicious. Mutta sitten siinä ehkä tulee just se, että koska meidän, niin kuin, että jos sä oot, jos sun uskonnossa niinku respektataan vaikka esimerkiksi islamiin ja sitten islamissa sanotaan, no periaatteessa, no islamissa tärkein pointti on, että sä palvot yhtä ainoa Jumalaa ja sä niinku assosioi ketään siihen ja sitten ja sä noudatat profetan niinku lakeja, jotka myös on sellaisia, mitkä muuttuu ajan ja paikan mukaan, vaikka ihmiset ei yleensä halua sitä, koska ihmiset pelkää aina muutosta. Miten teillä, onko teillä muutoksen pelkoa ihmisten keskuudessa vai oletteko te kaikki silleen, että hei, tämä on ihan ilmiselvää, että asiat muuttuu? No siis ainahan on niitä ihmisiä, jotka haluaa niin kuin ennen kaikki oli paremmin. Joo, just näin. Ennen ihmisiä kuoli enemmän, lapsia kuoli enemmän. Tota ihmistä ei sano ikinä. Niin, jotkut valitetaan. Halutaan takaisin siihen todellisuuteen. Niin. Mutta totta kai oli rutto. Anyway. Great. Joo, mutta sitten teilläkin löytyisi. Joo, ja meillähän niin kuin siis niin kuin yleismaailman oikeusneuvosto niin kuin aina meille niin kuin, lähetetään ohjauskirjeitä koko ajan. Okei, eli mennään tässä, että sä oot yksilö, sit sä kuulut johonkin sellaiseen neuvostoon, tai sun ylhäällä on joku neuvosto. Joo, tai itse asiassa se lähtee silleen, että okei, sä oot yksilö, sä kuulut vaikka, no mä kuulun Helsingin bahá'i-yhteisöön. Joo. Helsingin bahá'i-yhteisössä on paikallinen henkinen neuvosto, joo, joka ohjaa sitä paikallista yhteisöä. Ja sitten olemassa, sit joka vuosi me valitaan paikallistasolla valtuutetut, ja nämä valtuutetut menee ja valitsee kansallisen henkisen neuvoston. Kuinka monta näitä valtuutettuja on?
No Suomessa meitä on, se riippuu ihan niin kuin sen alueen jäsenmäärästä. Ah, okay. Se menee sen mukaan. Että mitäs Suomessa meillä on 38 valtuutettua niin kuin koko maasta. Ja itse asiassa Pohjois-Kalotti, eli Lappi, kuuluu tähän myöskin itse asiassa niin kuin Suomen, Ruotsin ja Norjan alueelta. Okay. Tulee tänne Helsinkiin aina keväällä. Ja sitten nämä meneekö valtuutetut... se eri paikkoihin? Tai siis kiertääkö se kaikki kaupungit vai onko Helsinki jotenkin erityinen paikka? Siis tämä on vain ihan käytännössä sen takia, kun meillä on meidän kansallinen bahaikeskus on täällä. Oikeasti? Joo. Käpylässä. Käpylässä? Saa käydä siellä. Käpylä? Out of all the places? Joo. Se on niinku kansainvälinen... Niin, tai siis meidän Suomen bahaiden kansallinen keskus. Ja sitten missä on maailmanlaajuinen? Missä on se the real scheme? Haifassa. Haifa. Se on Israelissa. Israelissa, okei. Okay. Kyllä, että siellä on niin kuin... Sen takia sä sanoit, että sä olit Haifassa. Ja sit sä aloit kysyä, että tiedät sä Haifasta enemmän. Mä silleen, makes sense. Okei. Okay. Joo, ja sit nämä kansalliset henkiset neuvostot valitsee joka 5. vuosi yleismaailmallisen oikeusneuvoston. Mm. Näin. Elikkä tää on se, miten tää lähtee niin kuin paikallistasolta sitten ylöspäin. Mm. Millaisia viestejä, kirjeitä tai millainen vuorovaikutus tällä isommalla hallintoelimellä on vaikka sun elämään? Et tuleeko sieltä jotain neuvoja? Tuleeko sieltä, mitä tätä kutsutaan, uutiskirje? No siis uutiskirjeitä ei välttämättä tule, mutta tulee ohjauskirjeitä ja tulee niin kuin suunnitelmia. Että meillä on esimerkiksi tällä hetkellä menossa semmoinen niin kuin 5 vuoden suunnitelma, jossa on tietyt niin kuin semmoiset suuntaviivat. Yksilöille, laitoksille ja yhteisöille, mitä me koitetaan tehdä. Erilaiset tavoitteet. Kyllä, erilaiset tavoitteet. Niin itse asiassa niillä on semmoinen, siis tavallaan ne on ne, minkä mukaan mä niin kuin omaa elämää myöskin niin kuin suuntaan. Joo. Mutta siis niin kuin esimerkiksi tämän suunnitelman tavoitteet on se, että tämä yhteisörakentaminen, mistä mä puhuin, että se palveleminen siellä naapurustoissa ja tämä kasvatusohjelma lapsille, itse asiassa teini-ikäisille ja sitten aikuisille, että niin kuin tämä niin kuin saavuttaa semmoisen tason kaikkialla maailmassa, missä se yhteisö itse, esimerkiksi kontulalaiset itse, ottaisi vastuu siitä omasta, niin kuin oman naapuruston henkisestä kehityksestä. Se ei tavallaan enää ole semmoisen pikku bahairyhmän käsissä, vaan se olisi sen koko yhteisön käsissä. Niin tämä on se, mitä se oikeusneuvosto sanoo, että tämä on nyt se, mihin meidän täytyy mennä. Mm. Ja tämä on niin kuin, siis totta kai bahayhteisössä on niitä ihmisiä, jotka on silleen, että meitä pelottaa, että, niin kuin, tai siis niin kuin, jotka haluaisi niin kuin, tehdä ehkä jotenkin muulla tavalla sen. Ja heilläkin on myöskin se tila tehdä asioita todella eri, on tosi paljon tilaa tehdä asioita eri tavalla. Mutta tämä myöskin tulee vaatii bahayhteisöltä aika paljon rohkeutta. Ihan sitä, että käytännössä sä meet ulos ja tapaa sun naapureita. Että se on niin kuin yksi semmoinen... Varsinkin Suomessa on ehkä semmoinen... No. Ei ne ole niin pelottavia. Hei, kerro miten joku kääntyy... Bahai uskoon. Tai niinku, no siis meillähän on käännyttäminen kielletty, mutta siis... Niinku, valaistuu. Niin voi tulla bahaiksi. Niin on se, että siis se vaatimus siihen on se, että tämä henkilö on tunnistanut Bahaulahin Jumalan ilmaisijaksi tälle ihmiskunnan ajalle. Tietää Bahaulahin laeista, on valmis sitoutumaan noudattamaan niitä, ymmärtää tästä hallintojärjestyksestä myöskin. Ja sitten, että hän käytännössä niinku, täyttää semmoisen lapun, ja sitten se lappu lähetetään sille kansalliselle henkiselle neuvostolle, joka sitten käsittelee sen ja katsoo, että tämä ihminen oikeasti tietää, että mihin on niinku ryhtymässä. Et silleen, se ei ole niinku mitään semmoisia romanttisia seremonioita tai tämmöisiä, että se on niinku siinä. Sitten varmaan tulevaisuudessa tulee semmoinen tick all above, ja sitten hyväksy. Sitten menee suoraan digitaalisesti. Mutta sehän on niinku tavallaan kun, sitten ketään ei jaksa niin. lukea niitä, se olisi silleen, joo, next, joo, hyväksyn kaikki. Yes. Että tavallaan bahaiksi tuleminen on helppoa, bahaina pysyminen on se elämän pituinen haaste. Toi on hyvin kuvailtu asia. Musta tuntuu, että toi on haaste niin kuin kaikissa asioissa. Ja uskonnoissa voisi sanoa samaa, että on helppo kääntyä kristiuskonnoksi, mutta sitten ollaan niin kuin oikea kristitty tai oikea muslimi, niin mitä se ikinä meinaakaan, niin sitten se on ehkä... Joo. Semmoinen isompi haaste. Kyllä. Hei, miten, miten sä oot löytänyt itsesi bahai-uskoon? Bahai-ympyröistä. Mm. No siis mun tapauksessa kävi silleen, että mun vanhemmista tuli bahaita. Mun äidistä silloin, kun se oli 19, ja mun isästä sitten joskus, kun se tapasi mun äidin, joskus oli se 26-vuotias. Ja, no, ja musta itsestä tuli bahai 15-vuotiaana, eli niin kuin
bahaina, mutta en mä usko, että no joo. En tiedä, miten se menee muissa uskonnoissa, mutta se ei ole koskaan automaattista. Sä et niin kuin pysty perimään sun vanhempien uskontoa, vaan sun täytyy itse niin kuin punnita sitä asiaa ja itsenäisesti, niin kuin puhuttiin itsenäisestä totuuden etsimistä, sun täytyy itsenäisesti niin kuin päättää se. Mutta näkyykö se kuitenkin sun kasvatuksessa mitenkään? No, siinä mielessä, että me sanottiin rukouksia silloin tällöin yhdessä ja luettiin vahai kirjoituksia yhdessä. Me ollaan myöskin koska iskä on kristillisestä taustassa, niin se on puhunut mulle niin kuin kertonut tarinoita Jeesuksesta ja puhunut niin kuin Raamatusta ja näin. Ja no, hirveästi islamin uskosta me ei tiedetty. Mun vanhemmat ei tiedä hirveänä, tai siis tiennyt silloin, että nyt on tutustunut paljon enemmän siihen. Mutta tavallaan, ja sitten siis käytännössä se näkyy siinä, että silloin kun mä täytin 15 vuotta, niin en mä edes muista mitään semmoista keskustelua, että mun vanhemmat olisi ollut silleen, että no niinka, että koitapa miettiä, mitä sä haluat tehdä. Vaan se oli mulle niin kuin aika semmoinen selkeä juttu, ja itse asiassa jos mä olisin tehnyt sen päätöksen, mun iskä sanoi mulle myöhemmin tässä, että jos mä olisin vaan päättänyt tulla pahaiksi heidän takia, niin ne ei olisi niin kuin hyväksynyt sitä, että ne olisi varmaan, niin kuin, että hei, otapa tämä kortti takaisin, että sä et ole miettinyt tätä asiaa niin kuin loppuun asti. Se on silleen, täällä vaan painaa next. Niin vaan silleen. Agree all. Jep. Okei. Ja eli ei mitään seremoniaa. Ellei halua. Niin, mutta tekeekö just sellaisia seremonia? Ehkä. Mä en ole itse nähnyt semmoisia. Okei, millaiset temppelit? Onko teillä jotain temppeleitä? Tai kutsutaanko niitä temppeleiksi? Joo, kutsutaan. Elikkä meillä on olemassa semmoisia niin kuin mannermaisia temppeleitä. Eli jokaisella mantereella on yksi semmoinen mannermainen temppeli. Onko se niin kuin semmoinen isompi auktoriteetiltaan tai isompi paikkapa? Se on vaan niin kuin tavallaan se mantereen ensimmäinen temppeli, joka sinne on pystytetty. Okei, se ei välttämättä tarvitse olla edes suurin tai mitään. Ei. Ja näiden temppeleiden niin kuin tarkoitus on itse asiassa olla rukoukseen kokoontumispaikka kaikkien uskontojen seuraajille. Okei. Eli ne on avoimia, sinne saa niin kuin mennä sanomaan rukouksia omassa hiljaisuudessa. Et esimerkiksi tuolla Googlesta löytyy aika helposti semmoinen kuin New Delhissä on semmoinen kuin Lotus-temppeli. Okei. Mikä on aika semmoinen niin kuin tunnettu temppeli, että se on vahaitemppeli. Se näyttää niin kuin tavallaan se yksi sääntö, mikä koskee näitä temppeleitä, on se, että ne pitäisi rakentaa mahdollisimman täydellisiksi ja kauniiksi, koska ne on rakennettu Jumalan muistamiseksi. Niin se Lotus-temppeli on tehty Lotuksen muotoiseksi. Ja sitten no, Frankfurtissa Saksassa on yksi temppeli. Ja käykö siellä muita niin kuin uskon harjoittavia? Käy. Esimerkiksi Lotus-temppelissä käy niin kuin joka päivä niin kuin tuhansia ihmisiä. Näin, että ne on semmoinen paikka, mihin kokoonnutaan sanomaan rukouksia. Ja tulevaisuudessa, nyt näitä temppelejä on myöskin paikallistasolla eri maissa. Se riippuu ihan siitä, että mihin asteet, että tavallaan kuinka kehittynyt se yhteisö on, että sitten se lopulta sinne tulee oma temppelinsä. Mutta tulevaisuudessa näiden temppeleiden ympärillä tulee olemaan myöskin muita rakennuksia. Että Baha'u'llah kuvailee, miten siellä tulee olemaan, niin kuin, vitsi mä en nyt muista niin kuin täysin, että mitä kaikkia laitoksia, mutta esimerkiksi muistaakseni niin kuin olisiko ollut niin kuin orpokoti, niin kuin tavallaan, että siellä tulee olemaan näitä niin, yhteiskunnallisia. Mä ymmärrän täysin, näitä. Mitä se meinaa, koska niin kuin, jos me katsotaan niin kuin islamiuskonnassa Medina-aikaa, Medinan moskeja, niin se ei ollut pelkästään vain rukoustila, vaan se oli kokoontumistila, se oli sairaala, se oli koulu, se oli, niin kuin, että siinä on niin kuin, että se kuuluu semmoiseen kokonaiskuvaan elämään, että niin kuin rukous pitäisi olla osa elämää, tai se elämä pitäisi olla, että ne kaikki on synkronoissa toisensa kanssa. Ja se onkin oikeastaan, kun miettii, että mitä on nyt kaupungin sydämessä, niin mehän näemme, että kaupungin sydämessä on ostari. Kontulan sydämessä on ostari. Eli tavallaan meidän elämän ytimessä on materia. Sydän, se on jotain ihan muuta, mutta anyway. Mutta tavallaan, että nähdään, että materialismi on semmoinen asia, mikä on se paikka, mihin ihmiset tulee yhteen. Mutta sitten tavallaan, miltä näyttää semmoinen yhteisö, jonka keskellä on taas se on temppeli, mihin kaikki ihmiset kaikista taustoista, kaikista ikäryhmistä tulee yhteen sanomaan rukouksia itsensä ja se koko yhteisön puolesta. Se sielu yhdistää niitä, eikä se hedonismi, mikä niin kuin tässä yhteiskunnassa on. Niin. Haluatko briefaa vielä näin lyhyesti, mitkä on niin kuin bahai-uskon pääuskomukset, jos sun pitäisi niin kuin tosi 2-3 minuutin sisällä selittää, että okei, this is your chance in the national TV. Okei, ehkä mä aloittaisin ihan ensimmäisenä siitä, että just se yksi Jumala, yksi uskonto, yksi ihmiskunta. Että on olemassa yksi Jumala, joka on näiden niin kuin
tätä yhtä ihmiskuntaa kasvattanut niin kuin tämän jatkuvan uskonnon kautta, johon kuuluu siis Jumalan opettajia niin kuin Abrahamista aina Jeesukseen ja Muhammediin ja nyt Bahá'u'lláhiin asti. Ja itse asiassa Bahá'u'lláhiin jälkeen myöskin tulee lisää. Että hän sanoo, että näitä tulee myöskin lisää. Eli se on ihan se semmoinen niin kuin alku, in a nutshell. Mutta sitten näitä periaatteita, mitä Bahá'u'lláhiin kuuluu, on just tieteen ja uskonnon sopusointu, että ne täydentää toisiaan. Ei vitsi, mulla tuli hyvä kysymys tähän väliin. Saanko mä kysyä? Anna palaa. Että jos uskotaan tieteen ja uskonnon niin kuin sopusointiin, niin mites evoluutio? Miten sitä niin kuin ollaan? Millainen ratkaisu tai millainen teoria teillä on ihmisen synnystä tai alusta? No siis meidän teoria on se, että kaikki on kehittynyt asteittain. Okay. Eli aika lailla niin kuin se, mikä evoluutioteoria, että evoluutioteoria pystyy aika lailla antamaan lisää valoa siihen, miten ihmiskunta on kehittynyt vähitellen. Mutta ehkä se tavallaan evoluutioteorian pohjalla on usein semmoinen tosi materialistinen ajatus ihmisestä, että ihminen on sosiaalinen eläin. Et siinä me ei olla niin kuin samaa mieltä. Että me ollaan sitä mieltä, että ihmisellä on myöskin se ylevä puoli, se sielu, joka siihen kuuluu, joka on tullut ilmi vähitellen yhä enemmän ja enemmän ihmisessä. No, miten sitten Aatami ja Eeva ja tämä tarina ylipäätänsä? Aatami, Eeva ja niiden lemmikki, se käärme. No ei. Lemmikki? Se ei mennyt näin. Wow. Ehkä sun versiossa. Mut siis me nähdään, että uskonnollisissa teksteissä on tosi paljon vertauskuvia. Ja Aatami ja Eevan tarina me nähdään vertauskuvana, jossa on niinku useita eri merkityksiä. Hei, jos mä pysäytän hetken, tää klippi loppuu kohta, niin jatketaan tästä Aatamista, Eevasta ja käärmeestä seuraavassa. Käärmes. Kerro nyt vähän sen Aatami ja Eevasta, että kehittyykö Aatami ja Eeva asteittain teidän uskomuksen mukaan? Sitten mä voin kertoa meidän uskomuksen mukaan, miten se menee. No itse asiassa, tää on mun oma ymmärrys siitä, mitä mä oon lukenut Bahá'u'lláhiin, on se, että me nähdään itse asiassa Aatami yhtenä Jumalan ilmaisijana. Eli hän profeetta, on yksi, a.k.a. tai mitä kyllä, me nähdään. Niin kuin joo, eli toisin sanoen profeetta. Eli hän on yksi näistä jumalallisista opettajista, mutta se, että kun siitä on kulunut jo niin pitkä aika, kun hän oli olemassa, niin siitä on enää jäljellä tämä tietty tarina Aatamista ja Eevasta ja siitä, että miten he söivät tästä kielletystä puusta, mistä heidän ei ollut tarkoitus syödä. Ja tavallaan siinä tuli se tietoisuus siitä, että mikä on hyvä ja paha. Mikä on itse asiassa aika hyvä asia tiedostaa. Niin. Okei, mutta sitten niin, eli te uskotte siihen, mitä tarkoittaa se, että Aatami ja Eeva oli paratiisissa, tai silleen, niin että lähetettiin maailmaan. Tai en mä tiedä, toi on meidän versio. Mä kerron meidän version, niin sitten sä voit kertoa omia mielipiteitä. Joo. No meillä on silleen, että Aatami ja Eeva, niin kuin pretty much, no siis pretty much sama juttu kuin teillä, mutta sitten Aatami, me uskotaan, että ihminen on luotu niin kuin mudasta tai sille savesta, koska savessa löytyy myös, tai siis kun me kuollaan, niin me dissolvataan myös saveksi periaatteessa, kyllä, mullaksi. Ja siinä meidän kehossa löytyy kaikki niitä, mitä löytyy myös maasta, tietysti, kalsiumia ja kaikkia muita näitä aineita. Joo. Tämä on mun oma näkökulma siitä asiasta. Tämä ei ehkä ole niin popular opinion, mutta mitä mä oon ymmärtänyt on silleen, että se mitä toi tarina, mistä puhutaan, mitä käytiin läpi, niin se ei ollut ehkä edes niin fyysistä, vaan se oli enemmänkin semmoista henkistä. Se ei ollut osa tätä maailmaa, se oli jossain muualla. Joo. Ja sitten consciousness, eli ihmisen niinku consciousness, äly, niin, tai tietoisuus, tietoisuus, että se iskeytyi sitten niin kuin siihen fyysiseen tai tähän maalliseen kehoon Aatamissa ja sitten Aatam on, sitä on kehitelty jo vuosisatoja, tuhansia vuosisatoja, että ihminen niin kuin jotenkin kehittyy. Ja sitten myös Koranissa sanotaan, että ihminen on tullut vedestä ja sitten ihminen on tullut savesta, eli periaatteessa meidän sisällä on tosi paljon nestettä. Ja että se on jotain siltä väliltä, mutta musta tuntuu, että tähän kysymykseen myös sekin, että se ei ole tärkeää, että mistä me tullaan, vaan mihin me mennään enemmänkin. Tiedätkö, mitä me meinaan? Et ei jäädä liikaa takkuilee siihen. Joo. Koska sit se on mahdotonta oikeasti niin kuin saada tosi tarkka tieto tai ymmärrys asiasta, koska ihmisten jopa
memory, muisti. Mm. Että kun sä muistat sun lapsuutta nytten, niin se ei ole enää sama. Se joka kerta muunnat sen pikkasen tai keskityt vähän enemmän johonkin tiettyyn asiaan. Mm. Riippuen siitä, että millaisessa elämäntilanteessa oot nytten. Mm. Ja sä muistat vain tiettyjä asioita sieltä. Ja se muuttuu joka kerta. Eli periaatteessa ei ole sama muisto, mitä sä elit silloin joskus aikoinaan. Kyllä. Mikä on tosi hullua, mutta sitten taas koneet muistaa, että sä asiat just silleen, mitä se oli. Tiedätkö, että toi kamera ei huijaa. Niin, totta. Joten sitä vaan, että et meillä on tollainen käsitys siitä, että mistä ihmiset tulee. Joo. Se ei välttämättä pidä mennä, tai ei mene niin kuin evoluution vastaan, mutta jotenkin halutaan asettaa evoluutio ja uskonto, tai tiede ja uskonto aina vastaan. Niin, se on tosi harmi. Siis mä näen ne itse niin kuin, tavallaan kahtena semmoisena keinona saavuttaa lisää tietoa maailmasta. Toinen on vähän niin kuin voidaan, tavallaan, mä en tiedä, onko se myöskin islamiuskossa se vertaus, kun ainakin Baha'u'llah puhuu siitä, että on olemassa kaksi kirjaa. Mm. Olemassa luomakunnan kirja, eli me voidaan niin kuin luonnosta just tieteen keinoilla saada lisää tietoa siitä, esimerkiksi Jumalasta. Mutta sitten olemassa se uskonnon kirja, mistä me saadaan tietää lisää niin kuin tästä todellisuudesta myöskin ja niistä. Mm. Tai siis meillä on silleen just, että islam, ehkä tietyllä tapaa samanlainen, mutta siis niin kuin, islam ei tullut kertoa, miten rakennetaan raketti, vaan islam tuli kertoa, miten ihminen toimii ja miten ihmisen tulisi toimia, eikä että miten ihminen saavuttaa pyramideja tai isoja taloja. Joten joskus niin kuin papistot tai niille, joilla on uskonnollista auktoriteettia, niin on vaikea sanoa, että ne ei tiedä asioita. Mm. Jolloin se epävarmuuden takia sä olet sanoa, joo, mä tiedän, ei se mene tolleen, koska Jumala sanoi tässä näin. Tiedätkö? Ja sitten sä menet niinku sitä vastaan. Ja sitten se on vaan niinku sen henkilön oma itse niinku insecurity, että se on vaan epävarma, se ei tiedä asioista. Hei, ketään meistä ei tiedä kaikkia asioita. Ja sitten se menee tuohon suuntaan. Ja sitten myös tieteen puolestakin silleen, että katsokaa näitä uskontohipistelijöitä tai hippeitä, että ne uskoo johonkin tällaisiin asioihin. Mä veikkaan, että kummatkin silleen ääripäät jotenkin ruokkii toisten narratiivia. Sitten siitä on tullut semmoinen juttu, että hei, sä uskot uskontoon, no sä et varmaan usko tieteeseen, eikö niin? Tai sitten toistepäin, että ei ole mitään semmoista niinku välimaastoa. Ei hyväksytä tietyllä tavalla välimaastoa tähän hommaan. Ja se on mun mielestä tosi sääli, että suuri osa kuitenkin on ehkä tällaisia, eikö se ole? Vähemmän sä näet sellaisia ihmisiä, jotka niinku tasapainottaa näitä kahta siipiä, mistä me puhuttiin. Niin, niinpä. Ja sitten ehkä semmoinen tietynlainen edistys ei ole mahdollista, koska myöskin uskonto, joka sitten tavallaan pyyhkäisee pois sen tieteen, niin se voi niinku myöskin suistua taikauskoon. Se voi mennä ihan niinku. Niin, ja sitten myös sekin, että niinku, et tiedekään ei ole aina oikeassa. Et sit tiede sanoo, että hei, hups, 5 vuotta sitten meillä oli vähän väärät infot. Niin. Ja sitten sä oot niinku muuttanut, tiede on tietynlaista uskomusta myös. On. Se on vaan tiettyä logiikkaa, kyllä, mihin me uskotaan. Mutta anyway, me lähdettiin kyllä vähän tästä niinku kärryltä. Mutta siis joo, jos pystyisi kiteyttää uskomuksen, niin sä aloitit jo, ja sori, mä keskeytän. Tämä liittyy siihen niin kuin uskonnon ja tieteen tasapainoon. Joo. Niin näitä muita periaatteita on, mitä voi kiteyttää, on se miesten ja naisten tasa-arvo. Ja onko moniavioisuus sallittu? Ei. Okei, miksi? Se on kielletty. Okei. se ei ole sellainen niin kuin niin. Onko homo tai sama sukupuolta? Joo. Ei ole sallittu. Ei ole sallittu, okei. Luuletko, että noin muuttuu? Mä en usko, että nämä muuttuu, mutta tavallaan täytyy myöskin muistaa se, että Baha'illa on tämä laki esimerkiksi siitä, että niin kuin nainen ja nainen ja mies ja mies ei voi mennä naimisiin keskenään. Mutta ne voi olla tosi hyviä kavereita. Ne voi olla tosi hyviä kavereita, mutta myöskin se, että näähän lait koskee vain Baha'i-yhteisön jäseniä. Että tavallaan kenelläkään, mulla ei ole oikeutta mennä minnekään ja olla silleen, että sinun täytyy nyt elää näiden opetusten mukaan, mitä minä uskon, koska ensinnäkin, miksi mä tekisin niin, ja sitten toiseksi niin siis käännyttäminen ja semmoinen niin näiden asioiden se muille pusuttaminen ei ole, that's not the point. Tämä on tosi kova. Hei, onko mitään, mitä mä unohdin kysyä, tai jotain, jota sä haluat kertoa tähän loppuun vielä? No ehkä yksi semmoinen niin ihan mielenkiintoinen yksityiskohta tietää on se, että Baha'u'llah on sanonut se, että meidän täytyisi tulevaisuudessa meillä täytyisi olla yleismaailmallinen kieli, yleismaailmallinen apukieli, joka yhdistäisi koko maailman. Onko se Englanti tai Kiina? Kumpi? Ei, vaan sitten kun ihmiskunta on saavuttanut sen kypsyyden asteen, että me voidaan sitten valita semmoinen
kansainvälinen neuvosto, joka pystyy päättämään sen kielen, niin silloin me voidaan saada se kieli. Mutta siihen on vielä aikaa, että ihmiskunta pystyisi oikeasti neuvottelemaan sitä yhdessä. Niin pitäisi valita joku semmoinen kieli, mikä on tarpeeksi vaikea kaikille. Ei helppo kieli. Olisiko arabia hyvä? En tiedä, onko arabia vaikea kieli. Koska, tai siis niinku, se varmaan riippuu siitä, että mihin vertaa. Niin. Mutta arabian voi oppia aika nopeasti puhumaan, jos niinku oikeasti opiskelee sitä. Tietyt kielet on vaan vaikeampia kuin toiset. Joo. Pitäisi ottaa joku vähemmistökieli. Joku tosi vähemmistö, että ketään ei tiedä mistä. Niitä on joku 1000 ihmistä, tiedätkö, jotka puhuu sitä kieltä. Sitten kaikki maailman ihmiset joutuisivat, että se strugglaa se eteen. Miksi mä haluan tätä rankaista kaikkia maailman ihmisiä? I don't know. Älkää kuunnelko mua. Mutta anyway, kiitos, että tulit käymään. Ja jos sulla on jotain lisää tarinoita tai asioita, mistä haluat keskustella, niin sä voit pääset aina. Sä oot aina tervetullut tänne naapuriin. Joo. Niin pääset, hei, mulla on yksi asia, tehdään yksi podcast tähän nopein. Niin pistetään vaan kamera rollaan ja sitten tehdään podcast. Oli tosi mielenkiintoinen keskustelu ja mä opin tosi paljon. Oli tosi hyvä. Ja oli oikeasti hyviä kysymyksiä, en vaan sano sitä, vaan ne oli hyviä. Kiitos. Sanoit vielä vikaksi, että jengi subscribea. 122 tähän asti. Joo. Started from the bottom, now we are in 100. Voinko mä lausua sitä sanaa? Muistakaa seurata, eli subscribe. Yes. Kiitos. Moi. Kiitos, että oot seurannut Khan Visioni. Ja jos et oo, niin nyt olisi hyvä aika. Ja mä haluan kiittää kaikkia, jotka seuraatte mua 122 tähän asti. Mä haluan myös kiittää Inkaa ajasta ja hienoista keskusteluista. Jos teillä on jotain kysyttävää mun vieralta, niin kirjoittakaa ihmeessä kommenttiosioon, niin laitan viestit eteenpäin ja vastaillaan sen parhaamme mukaan.